Tervetuloa mukaan Papu ja pallon parhaaksi webinaarisarjaan. Me vedetään jo 4. tuotantokautta ja nyt on vuorossa 4. tuotantokauden toka lähetys ja aiheena on terveelliset ja maistuvat palkokasvituotteet. Otetaan tähän alkuun vähän käytännön asioita. Meidän ohjelma on 2-tuntinen, lopetetaan tuossa 7 aikaan, kuullaan mielenkiintoisia esityksiä. Ja sitten vähän tällaisia niin kuin, ohjelmaan osallistumisen ohjeita. Eli jos sulle tulee mieleen kysymyksiä tai kommentteja meidän asiantuntijavieraille, niin pistä ne Presemoon. Tuossa on se osoite presemo.helsinki.fi kautta papujapallon parhaaksi, kaikki yhteen kirjoitettuna. Ja jos sometat, niin muista käyttää hashtagia papujapallon parhaaksi. Me ei oteta somessa vastaan noita kysymyksiä, eli jos sulla tulee polttavia kysymyksiä, tai kun sulla tulee niitä polttavia kysymyksiä mieleen, niin laita niitä tuonne Presemoon, niin poimitaan ne sieltä sitten keskusteluun mukaan. Ja jos mä nyt oon horissu tässä näin pelkästään huulisynkkaa ja ääntä ei kuulu, niin tarkista sun äänet sieltä sun selaimesta, ettei se ole mykistettynä, se löytyy sieltä vasemmasta sivupalkista. Äänet päällä, kajarit päällä, volat kaakossa ja jos ei siltikään toimi, niin Marjukka päivystää tuolla puhelimen äärellä ja antaa sulle teknistä tukea numerossa 050-512-1861. Mutta mennään aiheeseen sitten. Mä oon Soile Käkönen, mä hostaan tän webinaarin ja mä oon HK Ruokatalon, anteeksi, HK Scan Finlandin ravitsemusasiantuntija ja terveelliset paputuotteet on tosi lähellä mun sydäntä. Mä oon suurimman osan työurastani tehnyt töitä elintarviketeollisuuden tuotekehityksessä ja siellä jos missä meidän skoopissa on hyvänmakuisten terveellisten tuotteiden tekeminen. Jos ajatellaan yleensä ruoan valmistusta tai ruoan valintaa, niin mä uskon, että jokaisella on maku niin kuin ykköskriteerinä, kun ruokaa valitaan tai sitä ruokaa tehdään. Yleensä halutaan, että ruoka on hyvänmakuista. Terveellinen ei välttämättä ole aina se kriteerin ykkösasia. Monta kertaa halutaan tehdä herkuttelutuotteita, mutta silloin kun terveellisiä tuotteita tehdään, niin niistäkään maku ei sovi unohtaa. Jos ajatellaan elintarvikeyrityksen tuotekehitystä, niin siellä on yleensä sellaisia tiettyjä lainalaisuuksia, mitä lähdetään hakemaan. Yksi niistä on kuluttajan kuunteleminen, eli mitä kuluttaja haluaa, mitä kuluttaja kaipaa. Mutta pelkästään kuluttajan näkemyksiin ei luoteta, koska halutaan myöskin tuoda niille ihmisille innovaatioita. Eli silloin seurataan tarkasti trendejä. Minkä tyyppisiä trendejä maailmalla on, minkä tyyppisiä trendejä pystyisi ottamaan siihen omaan tuotekehitykseen ja tuomaan niille kuluttajille elämyksiä. Nykyisin tuotekehityksen tai tuotteiden elinkaari ei ole kovin pitkä. Tänä vuonna vietetään monen klassikon synttäreitä. Meillä on HK Sininen, joka täyttää 60 vuotta. Valiolla on Koskenlaskija juusto, joka täyttää 90 vuotta. Tällaisia klassikoita, jotka säilyy ihmisten mielissä ja kielissä vuosikymmeniä, jopa vuosisadan, niitä ei enää synny. Ja se on ihan ymmärrettävää. Kauppojen sykli on aika tiivis, eli kuluttajat haluaa uutuuksia, kaupat haluaa uutuuksia. Ja jos ne kaikki tuotteet säilyisivät klassikon asemassa, ne eihän sinne kaupan hyllylle enää juuri uutuuksia mahtuisi. Mutta mä näen, että nopea sykli on myöskin hyvä asia. Se antaa meille mahdollisuuden tuoda niitä uutuuksia sinne kaupan hyllylle tasaiseen tahtiin. Ja kun sieltä putoaa niitä tuotteita, tulee uusia tilalle, niin me opitaan myöskin, että millaiset tuotteet siellä menestyy ja millaisia tuotteita kannattaa kehittää. Ja tämä on ihan varmaan hyvä ohjenuora sitten niiden tulevaisuuden paputuotteidenkin kehittämisellä. Tämän webinaarin ja tämän koko ohjelman yhtenä tavoitteena on ollut saada ihmiset käyttämään lisää papuja lautaselle. Ja siihen varmaan on
tarvettakin, koska keskimäärin me ollaan opittu tämän se webinaarin aikana tai tässä matkan varrella, että me käytetään keskimäärin ruokalusikallinen papuja per henkilö per päivä. Eli lisäämisen varaa on. Miten tämä sitten tapahtuu? Mä en usko, että papuperjantai tai linssilauantai välttämättä on se avain, eli että me tuotaisiin uusia teemapäiviä. Ensinnäkin siinä helposti viikonpäivät loppuu kesken. Ja toisekseen niin se, että me ruvettaisiin oikeasti käyttämään tiettyjä tuotteita säännöllisesti, edellyttää sitä, että ne tulee osaksi arkea. Että nämä tuotteet on meidän arjessa mukana ja joka päiväisessä käytössä. Tällä hetkellä se papuklassikko tai herneklassikko, mitä suomalaiset on tottunut käyttämään, on hernekeitto varmaan. Ja me HK:lla ollaan yksi hernekeiton valmistaja. Mutta me myöskin valmistetaan valmisruokia, erilaisia valmisaterioita, mikroaterioita. Meillä on lihoja ynnä muita. Ja yllätys, yllätys, kun mä rupesin katsomaan tarkemmin niiden aineenhoitoluetteloita, niin meillä on aika monessa ateriassa ja tuotteessa jo nyt palkokasveja mukana. Siellä on papuja, siellä on linssejä, siellä on herneitä ja niin poispäin. Eli tällä tavalla huomaamattaan ehkä tulee jo nautittua jonkin verran sellaistenkin tuotteiden mukana palkokasveja, mistä ei ensisijaisesti välttämättä ajatteliskaan, että nyt mä syön jotain paputuotetta. Mutta tämä ei välttämättä niinku ole se, miten kannattaa jatkaa, koska nyt se papu on ollut ehkä vähän siellä sivuroolissa ja nyt se ehkä kannattaa nostaa päärooliin. Ja me kuullaan tämän päivän aikana nyt sitten useampikin esitys, mikä ehkä antaa meille jonkinnäköistä osviittaa, että miten se papu saadaan estraadille ehkä entistä paremmin. Tervetuloa kuuntelemaan ja ensimmäisenä meille kertoo Susanna Kariluoto, elintarvikekemian vanhempi yliopistonlehtori Helsingin yliopistosta, vähän pavuista ja B-vitamiineista. Ole hyvä. Kiitos Soile ja hyvää iltaa kaikille kuulijoille. Mun aiheena on tänään, onko palkokasveista B-vitamiinien lähteeksi. Ja mä tässä esityksessäni ensin vähän avaan, miten ja miksi palkokasvien kulutusta voisi lisätä, miksi sitä pitäisi lisätä. Ja sen jälkeen kerron B-vitamiineista palkokasveissa, miten prosessointi vaikuttaa vitamiinipitoisuuksiin. Ja mä otan erityisesti esimerkiksi ekstruusion. Ja ne palkokasvilajikkeet, lajit, joita käsittelen tässä esityksessäni, on härkäpapu, lupiini ja herne. Ja B-vitamiineista käsittelen tiamiinia, riboflaviinia, niasiinia ja folaattia. Ja sanon myös sanasen loppupuolella sitten B12-vitamiinistakin, jota meillä ahkerasti tutkitaan. Ja lopuksi kerron vähän meidän tulevaisuuden tutkimusaiheista. Eli miten ja miksi lisätä palkokasvien kulutusta? Niin kuin me tuossa jo edellä kuultiin, niin palkokasvien käyttö Suomessa on varsin vähäistä. Sitä olisi todellakin varaa lisätä hyvinkin paljon. Palkokasveilla on myönteisiä ympäristövaikutuksia, mutta niillä on myös paljon hyviä ravitsemuksellisia ominaisuuksia. Ne sisältää paljon proteiinia, ravintokuitua, hyvälaatuista rasvaa, vitamiineja ja kivennäisaineita ja muita bioaktiivisia yhdisteitä. Ja 2 viikkoa sitten tässä webinaarissa Hanna Konttinen kertoi kuluttajakyselyn tuloksista. Ja yhtenä havaintona oli se, että kuluttajien mieltymyksissä oli todella paljon eroja. Osa kuluttajista haluaa käyttää palkokasveja sellaisenaan. Ja taas jollekin kuluttajille oli tärkeää, että palkokasvielintarvikkeet muistuttaisi mahdollisimman paljon lihaa. Eli tässä on valtavia mahdollisuuksia molempiin suuntiin. Ja mä itse ajattelen, että palkokasvituotteiden vilkas kehitys, se, että sitä valikoimaa laajennetaan, niin se helpottaa siirtymään kasvipohjaisempaan ruokavalioon. Mä näen, että tämä terminologia on ehkä hieman ongelmallista. Me usein puhutaan kasviproteiinituotteista, vaikka palkokasvielintarvikkeet on paljon muutakin kuin proteiinia. Me puhutaan lihankorvikkeista, liha-analogeista, juustonkorvikkeista. Ja ajatuksena silloin on se, että ne on jollain tavalla tällaiset elintarvikkeet analogisia niiden eläinperäisille vastineille. Niiden käyttötavat ja rakenteet saattaa olla hyvin samankaltaisia kuin eläinperäisillä vastineilla, mutta on huomioitava, että ne ravitsemukselliset ominaisuudet saattaa olla hyvinkin erilaisia.
Ja toisaalta mä myös ajattelen, että ihminen, joka käyttää vaikka tofua ruoanlaitossa, niin ei hän välttämättä ajattele, että se tofu on lihan korvike. Tofu on vaan tofua. Mutta mä haluaisin kuitenkin tässä esityksessä ottaa sen näkökulman, että me voidaan edistää monipuolisuutta ja me voidaan välttää vastakkainasetteluja. Samalla aterialla voi olla sekä eläinperäisiä elintarvikkeita että kasviperäisiä elintarvikkeita. Samassa elintarvikkeessakin voi olla molempia komponentteja. Eli asioiden ei ole pakko olla joko tai, vaan ne voi olla myös sekä että. Ja kun mitä tahansa elintarvikkeita valmistetaan, niin aivan ykkösenä tulee se, että sen elintarvikkeen tulee miellyttää kuluttajaa, jotta se ylipäätään tulee syödyksi, jotta sillä ylipäätään on mitään vaikutuksia. Sen rakenteen on oltava kunnossa, sen tekstuurin, sen flavorin. Ja toisaalta prosessointi on lähes aina välttämätöntä, kun me valmistetaan elintarvikkeita. Ja palkokasvien ollessa kyseessä se on tärkeää senkin takia, että sieltä pitää poistaa haitta-aineita, pitää saada aistittavatkin ominaisuudet kuntoon. Ja tässä tapauksessa me usein joudutaan tekemään kompromisseja sitten ravitsemuksellisen laadun suhteen, vaikka toisaalta prosessointi voi myös edesauttaa hyödyllisten yhdisteiden käytettävyyttä. Mutta useimmiten me kuitenkin puhutaan, esimerkiksi nyt vitamiinien kohdalla, me puhutaan vitamiinitappioista. Ja meitä on alkanut kiinnostaa se, että mitä käy vitamiineille. Ja tämä kuvastaa just tätä palkokasvielintarvikkeiden ravitsemuksellista laatua ja sen muutoksia. Mä seuraavaksi esittelen ne B-vitamiinit, joita mä tässä esityksessä, mistä mä kerron. Tiamiini, riboflaviini, niasiini ja folaatti. Ja kuten tästä kalvolta näkyy, niin ne kaikki on hyvin erilaisia komponentteja. Niillä on omat kemialliset kaavansa ja ne esiintyy elintarvikkeissa vielä kukin omina muotoinaan. Niillä on elimistössä hyvin erilaisia tehtäviä. Ne osallistuu aminohappojen aineenvaihduntaan, hiilihydraattien aineenvaihduntaan, energia-aineenvaihduntaan, nukleotidien synteesiin. Ja ne on kuitenkin kaikki vesiliukoisia, että se on se yhdistävä tekijä. Useimmiten B-vitamiineja saadaan sekä eläinperäisistä että kasviperäisistä elintarvikkeista. Poikkeuksena on B12-vitamiini, jota saadaan melkeinpä yksinomaan eläinperäisistä elintarvikkeista. Mutta jos katsotaan vaikka tiamiinia, eläinperäisten elintarvikkeiden osuus sen saannista on FIN-ravintotutkimuksen mukaan noin 40-50%. Toisaalta viljatuotteet on myös merkittävä tiamiinin lähde. Ja tiedetään, että vähintään neljäsosa suomalaisista saa liian vähän tiamiinia. Riboflaviinilla eläinperäisten elintarvikkeiden osuus saannista on vieläkin suurempi. Ja tämä johtuu pitkälti siitä, että Suomessa maitotuotteiden kulutus on suurta ja maitotuotteissa on tyypillisesti paljon riboflaviinia. Ja onkin vähän kyseenalaista, että riittääkö vegaaniruokavaliossa riboflaviinin saanti kasviperäisistä elintarvikkeista vai pitäisikö mahdollisesti käyttää täydennettyjä elintarvikkeita tai sitten ihan ravintolisiä. Ja tiedetään, että viidesosa miehistä saa liian vähän riboflaviinia. Niasiinin kohdalla myös eläinperäisten elintarvikkeiden osuus saannista on merkittävä, mutta niasiinin saanti on keskimäärin riittävää. Toisaalta sen analytiikka on hyvin haastavaa ja meillä on sellainen pieni epäilys, että se elintarvikkeiden koostumustieto, jota käytetään ravintoainelaskelmien pohjalla, se ei ehkä kaikilta osin ole ihan ajantasalla, eli tätä kannattaa senkin takia tutkia. Ja sitten ehkä poikkeus näiden vitamiinien joukossa on folaatti. Eläinperäisten elintarvikkeiden osuus folaatin saannista on melkoisen pieni, noin 25-30%. Sen sijaan viljatuotteet ja kasvikset on merkittäviä folaatin lähteitä. Ja vähintään neljäsosa suomalaisista saa ravinnostaan liian vähän folaattia, ja tämä ongelma on ollut jo hyvin pitkään, eikä se ole vieläkään siitä kohentunut. B-vitamiinit elintarvikeprosesseissa ja ihan kotonakin elintarvikkeita kypsentämällä, keittämällä, ruuaksi valmistamalla, niin ne tuhoutuu suhteellisen herkästi. Suuri osa tappioista johtuu liukenemisesta, vaikkapa siihen keitinveteen, mutta nämä vitamiinit voi myös tuhoutua tai menettää aktiivisuutensa vaikkapa lämmön tai valon vaikutuksesta. Mutta tämä ei ole kovin yksiselitteistä. Monet tekijät elintarvikkeissa, monet olosuhteet vaikuttavat siihen tuhoutumisherkkyyteen. Happamuus, hapen läsnäolo, käsittelyaika ja niin poispäin. Näistä vitamiineista niasiini on pysyvin,
ja tiamiini ja folaatti sen sijaan tunnetaan aika herkkiksinä. Mutta mä halusin tässä yhteydessä muistuttaa, että raaka-aineiden pitoisuuksien luonnollinen vaihtelu saattaa itse asiassa vaikuttaa enemmän kuin prosessointi. Ja toisaalta pitoisuuksien muuttumisen ravitsemuksellinen merkitys vaihtelee. Jos niasiinista tuhoutuu osa, se ei ole ehkä niin kriittistä, jos me saadaan niasiinia jo tarpeeksi meidän ruokavaliossa. Mutta jos folaatista tuhoutuu osa tai tiamiinista, niin se voikin olla heikompi juttu. Meitä siis kiinnostaa, miten palkokasvien kulutuksen lisääntyminen voi vaikuttaa vitamiinien saantiin. Ja jotta me voidaan tätä arvioida, me tarvitaan luotettavaa tietoa vitamiinien esiintymisestä palkokasveissa ja toisaalta siitä, minkälaisia muutoksia prosessointi saa aikaan. Kokosin tähän taulukkoon härkäpavun, lupiinin ja herneen siementen vitamiinipitoisuuksia. Ja tuossa toisessa sarakkeessa on sitten saantisuositus. Tämä on hyvin karkea arvio eri niin kuin kirjallisuuslähteiden perusteella, mutta kyllä tuosta niin kuin voi todeta, että palkokasveissa on hyvinkin paljon eri B-vitamiineja, ja ne on siis potentiaalisesti todella hyviä B-vitamiinien lähteitä. Jos sitten halutaan tehdä uuden tyyppisiä tuotteita, lisätä sitä valikoimaa, niin yksi keino tähän on ekstruusiotekniikka. Ekstruuderissa on sellainen sylinteri, jossa on ruuvi tai ruuvipari, joka pyörittää massaa, sitä siirretään ja sitten puristetaan ohuen suuttimen läpi. Eli siinä hyödynnetään korkeata lämpötilaa, leikkausvoimia ja painetta. Ja me ollaan tehty paljon tutkimusta märkäekstruusiolla, käytetään pitkää jäähdyttävää suutinta ja sen avulla saadaan aikaan säikeisiä, pureskeltavia, lihankaltaisia rakenteita. Mutta jotta tämmöinen rakenne muodostuisi, niin siinä ekstrudoitavassa massassa pitää proteiinin pitoisuuden olla riittävän suuri. Ja jotta me saataisiin tarpeeksi proteiinia, me voidaan käyttää jauhoa, mutta se ei usein riitä, vaan me joudutaan käyttämään proteiinikonsentraatteja tai proteiiniisolaatteja. Ja näitä esimerkiksi proteiinikonsentraattia voidaan tehdä niin sanotusti kuivafraktioimalla, ilmaluokittelemalla sitä palkokasvijauhoa tärkkelyspitoiseen jakeeseen ja sitten proteiinipitoiseen jakeeseen. Tai me voidaan tehdä niin sanottua märkäfraktiointia. Eli jauhosta uutetaan proteiinia, erotetaan sieltä kiinteä aines pois, saadaan semmoinen hyvin proteiinipitoinen uute, jota edelleen jatkokäsitellään, puhdistetaan sieltä proteiinia ja saadaan proteiiniisolaattia, jonka proteiinipitoisuus on noin 90% luokkaa. Mä merkitsin tähän itselleni muistutukseksi suolan, koska aika usein puhutaan siitä, että palkokasvielintarvikkeissa on paljon suolaa. Ja se ei välttämättä johdu siitä, että niihin tarkoituksella lisättäisiin suolaa natriumkloridina, vaan se johtuu siitä, että suola elintarvikkeissa määritetään natriumin kautta. Ja proteiiniisolaatin valmistuksessa käytetään natriumhydroksidia, jolloin tätä natriumia siirtyy sinne proteiiniisolaattiin, ja sitä myötä se näin ollen ikään kuin lisää suolapitoisuutta, koska siellä on enemmän natriumia. Meidän väitöskirjatutkija Aino Siitonen on tutkinut B-vitamiineja erilaisissa palkokasvivalmisteissa ja sitten niistä tehdyissä ekstrudaateissa. Ja mä kokosin tähän kaavioon härkäpavun, lupiinin ja herne palkokasvivalmisteiden vitamiinipitoisuuksia niin, että mä merkitsin jauhon tasoa ykkösellä ja vertasin sitten konsentraattien ja isolaattien vitamiinipitoisuuksia jauhon vitamiinipitoisuuksiin. Ja tässä täytyy nyt muistaa, että nämä konsentraatit ja isolaatit ei ollut tehty täsmälleen samasta siemen erästä kuin mistä jauho. Eli näitä ei ihan suoraan voi verrata toisiinsa, mutta kyllä tästä kuitenkin niin kuin suuria linjoja voi hahmottaa. Ihan ensimmäisenä tuossa pistää silmään, että isolaateissa on selkeästi vähemmän vitamiineja kuin jauhoissa ja konsentraateissa. Ja toisaalta sitten konsentraateissa oli usein enemmän vitamiineja kuin jauhoissa. Eli sinne proteiinikonsentraatteihin oli konsentroitunut myös vitamiineja. Ja näistä sitten erilaisista palkokasvivalmisteista ja niiden seoksista valmistettiin ekstrudaatteja.
Ja tuossa aivan päällimmäisenä on härkäpapukonsentraatin tiamiinipitoisuus ja sen alla vastaavan ekstrudaatin tiamiinipitoisuus. Ja sitten kun me ruvettiin pienentämään konsentraatin osuutta, lisäämään isolaatin osuutta, niin kaiken kaikkiaan ne tiamiinipitoisuudet pieneni. Lupiinin kohdalla tämä oli vähän monimutkaisempi seos, eli ensin sekoitettiin konsentraattia ja isolaattia keskenään tietyssä suhteessa, ja sitten sitä seosta ekstrudoitiin lupiinijauhon kanssa. Ja tästä voi kaiken kaikkiaan todeta, että jos laitettiin konsentraattia vähemmän, isolaattia enemmän, tiamiinipitoisuus pieneni, mutta kuitenkin se, mikä tässä oli positiivista, oli se, että tiamiini oli hyvin stabiilia ekstruusiossa. Ja tämä ei ollut meille ollenkaan itsestään selvää, koska siellä käytetään suhteellisen korkeitakin lämpötiloja ja me tiedetään, että tiamiini on hyvin lämpöherkkä. Eli tämä oli hyvä tulos, pystyttiin osoittamaan, että tiamiini oli pysyvä ekstruusiossa. Riboflaviini oli hyvin samankaltainen, eli vähennetään konsentraattia, lisätään isolaattia, pitoisuudet kauttaaltaan pienenee, mutta riboflaviini oli myös hyvin stabiilia. Sama oli niasiinin kohdalla, erittäin stabiilia ekstruusiossa. No, folaatti olikin sitten tässä joukossa vähän eriskummallinen tapaus. Härkäpapuekstrudaateissa tappiot oli paikoin todella suuria. Jopa yli puolet folaatista tuhoutui ekstruusion aikana. Mutta lupiinissa sen sijaan folaatti olikin yllättävän stabiilia. Ja lupiiniekstrudaateissa folaattipitoisuudet oli kauttaaltaan suurempia kuin härkäpapuekstrudaateissa. Ja tätä me nyt sitten vähän ihmetellään, että mistä tämä oikein johtuu. Onko kyse siitä, että sen folaattianalyysin uuton aikana sieltä irtoaa eri tavalla, joko niistä palkokasvivalmisteista tai ekstrudaateista sitä folaattia, vai onko kyse siitä, että niissä ekstrudaateissa ja valmisteissa on erilaisia muotoja folaattia ja niiden pysyvyydet vaihtelee. Eli tämä on sellainen, jota me vielä selvitellään, että mistä tämä huima ero mahtaa johtua. No, onko ekstrudaateista sitten vitamiinien lähteiksi? Jos katsotaan tiamiinia ja riboflaviinia, voidaan sanoa, että kyllä, ne on hyviä lähteitä. Pitoisuudetkin oli ihan lihaan verrattavia. Niasiinin kohdalla taas voisi sanoa, että ekstrudaatit ei ole kovin kummosia niasiinin lähteitä, mutta toisaalta niasiinista ei kummemmin puutosta olekaan. Folaatin osalta voi todeta, että lupiiniekstrudaatit oli todella hyviä folaatin lähteitä, härkäpapuekstrudaatit vaatimattomampia, mutta niissä härkäpapuekstrudaateissakin oli huomattavasti suurempia pitoisuuksia kuin vaikkapa lihassa. Lihassa sinällä on hyvin vähän folaattia, sisäelimissä sitä kyllä on, mutta hyvin vähän lihassa. Ja yksi havainto tässä oli se, että vitamiinin ja myös ravintokuidun kannalta olisi hyvä käyttää enemmän jauhoja ja proteiinikonsentraatteja ja vähemmän sitten proteiiniisolaatteja. Mutta jos muistatte, sanoin, että jos halutaan ekstrudaatteja tuottaa, sinne tarvitaan se riittävä proteiinipitoisuus, eli jostain sinne pitää se proteiini saada. Pitää ottaa myös aistittavat ominaisuudet huomioon. Tuleeko vaikka konsentraattien mukana karvasta makua? Ja sitten ne haitta-aineet. Valitettavasti me tiedetään, että esimerkiksi monille vatsavaivoja aiheuttavat oligosakkaridit, ne konsentroituu myös sinne proteiinikonsentraatteihin. Eli tämä on koko ajan tällaista tasapainoilua turvallisuuden, ravitsemuksellisten ominaisuuksien, aistittavien ominaisuuksien, teknologisten ominaisuuksien välillä. Sitten mä kerron pari sanaa B12-vitamiinista, jota meidän osastolla on ahkerasti tutkittu. Sitä esiintyy luontaisesti vain eläinperäisissä elintarvikkeissa ja joidenkin mikrobien tuottamana. Ja sen takia vegaaneille suositellaankin ravintolisää tai täydennettyjä elintarvikkeita. B12-vitamiinia voidaan tuottaa elintarvikkeisiin hapattamalla propionihappobakteereilla. Ja propionibakteerium Freudenreichi onkin elintarvikekäytössä yleisesti turvalliseksi ja hyväksi tunnettu bakteeri. Mutta meidän täytyy pystyä varmistamaan, että se tuotettu yhdiste on varmasti B12-vitamiiniaktiivista, että sen rakenne on just sellainen, mitä aktiivisessa muodossa pitää olla, eikä se ole niin sanottua pseudovitamiinia. Me ollaan tutkittu B12-vitamiinin tuottoa esimerkiksi leivonnassa, pastan valmistuksessa, tempen valmistuksessa, kuivaekstruusiossa, mutta viime aikoina myös märkäekstruusiolla tuotetuissa liha-analogeissa.
Ja ollaan kokeiltu sellaista mallia, että me fermentoidaan härkäpapujauhoa ja yhdistetään tätä fermenttiä sellaisenaan kuivaamatta palkokasvivalmisteisiin. Ja ollaan todettu, että se B12-vitamiini, se todellakin on pysyvää ekstruusiossa. Ja ollaan saatu aikaan ekstrudaatteja, joissa B12-vitamiinipitoisuus on ollut jopa 4,5 mikrogrammaa 100 grammaa kohti. Ja kun B12-vitamiinin saantisuositus on 2 mikrogrammaa vuorokaudessa, niin tästä voi äkkiseltään laskea, että 50 grammaa tuollaista ekstrudaattia riittäisi kattamaan B12-vitamiinin päivittäisen saannin. Ja koska olen tutkija, niin tuntuu, että aina on enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Mitä me seuraavaksi tutkitaan? Meitä kiinnostaa, että mitkä tekijät edistää vitamiinien säilymistä. Ja toisaalta se tasapainoilu. Miten me voitaisiin yhdistellä erilaisia prosesseja, optimoida niitä niin, että me voitaisiin vähentää haitallisten yhdisteiden pitoisuuksia, saada aistittava laatu kohdilleen ja samalla säilyttää vitamiinipitoisuus mahdollisimman hyvin. Toisaalta meitä kiinnostaa myös tutkia, miten niitä vitamiinipitoisuuksia voisi jopa lisätä. Voitaisiko me luontaisesti rikastaa vaikkapa hapattamalla tai idättämällä näitä palkokasveja? Ja yksi hyvä kysymys on myös se, että miten rakenteen muokkaaminen, sen elintarvikkeen rakenteen muokkaaminen vaikuttaa vitamiinien saatavuuteen, vitamiinien vapautumiseen siitä elintarvikematriisista. Ja meillä on tätä varten sellainen koeputkimalli, jossa me pystytään tutkimaan, miten vitamiinit irtoaa, kuinka stabiileja ne on sellaisessa mallissa, joka matkii ihmisen ruoansulatusta. Mutta meillä on myös tänä syksynä käynnistymässä kliininen koe, jossa me tutkitaan, kuinka fermentoimalla tuotettu B12-vitamiini on ihmisillä hyväksi käytettävissä. Eli paljon mielenkiintoista tutkimusta on tulossa. Haluaisinkin tässä lopuksi kiittää elintarvike- ja ravitsemustieteiden osaston tutkimusryhmää. Ja kiitos yleisölle mielenkiinnosta. Kiitos Susanna mielenkiintoisesta esityksestä. Kiitos. Mä oon ravitsemusihmisenä oppinut, että B-vitamiinit tosissaan ne on vesiliukoisia, ne on tosi herkästi, keität ne tavallaan taivaan tuuliin. Ja sit mä tiedän, että tosi iso osa näistä markkinoilla olevista niin sanotuista liha-analogeista, kuten emme nyt tiedä, mikä on sopiva nimitys niille, mutta valmistetaan just konsentraateista ja isolaateista. Niin oliko tämä sulle yllätys, että siellä on, niin kuin, varsinkin niissä konsentraateissa, että siellä on niin kuin, noinkin hyvin niitä B-vitamiineja? Mä en tiedä, oliko se yllätys. Me ei oikeastaan tiedetty asiasta kovinkaan paljon. Mutta ehkä yllätys oli se, että niissä isolaateissa on niin vähän. Joo. Pikemminkin ehkä niin päin. Joo. Ja no mä olin kanssa kuvitellut, että ne isolaatit, että ne on niin kuin, tavallaan valkoista jauhoa vaan, että ne on niin pitkälle tavallaan käsiteltyjä, että sieltä. Mutta sitten toisaalta jotkut vitamiinit kulkee proteiinifraktioiden mukana, eli ei me oikeastaan osattu ennalta sanoa, että mitä tulee tapahtumaan. Tämä oli mielenkiintoista, mutta tietysti kun märkä fraktioidaan, jos on jotain vesikäsittelyä, niin siinä on aina se liukenemisen vaara. Joo. No sä sanoitkin, että tulevaisuuden tutkimuksia on tulossa ja siitä imeytymisestä etenkin, että kuinka hyvin nämä B-vitamiinit sitten imeytyy itse asiassa. Joo. Ja mulle heräsi myös kysymys, että jos ajatellaan nyt proteiineja tai rautaa tai kalsiumiakin, jotka imeytyy siitä niin sanotusta luontaisesta lähteestä, esimerkiksi lihan proteiini tai eläinproteiini imeytyy tosi hyvin ihmiselimistössä, lihan hemirauta imeytyy paremmin kuin non-hemirauta, maidosta kalsium imeytyy tosi hyvin, niin onko odotettavissa nyt? No sä oot tutkija tietenkään, sä et arvottele, etkä ennustele, että sä näet mutta onko niinku mitään viitteitä, että nämä imeytyis kuitenkin niinku ihan hyvin? Nyt pistit aika pahan. Tätä me tutkitaan, että miten se elintarvikkeen rakenne siihen imeytymiseen, irtoamiseen vaikuttaa. Ja kyllä niin kun me ollaan eniten tutkittu tähän asti folaattia. Ja siinä on erittäin tärkeää, että siellä mukana olisi yhdisteitä, jotka pystyy jollain tapaa taklaamaan hapettumisreaktioita.
Eli jos siellä on vaikka askorbiinihappoa mukana, luontaisia antioksidantteja mukana, kuidun komponentteja mahdollisesti mukana, niin se saattaa suojata. Mutta tämä on todella vielä tutkimuksen alla. Joo. Mä kuulin joku aika sitten B12-vitamiinista esityksen, ja sieltä mulla jäi korvan taakse toi pseudovitamiini-nimitys. Niin mistä mä tiedän nyt, jos mä meen ja ostan jonkun B12-vitamiini fermentoimalla lisätyn tuotteen, että se on oikeaa vitamiinia eikä pseudovitamiinia? No sehän pitää olla sen tuottajan vastuulla katsoa, että se on sitä mitä väitetään olevan. Mutta tämä on hankala kysymys, koska useimmiten B12-vitamiinia on määritetty mikrobiologisella menetelmällä. Ja se mikrobiologinen analyysimenetelmä ei pysty erottamaan, onko se aktiivista muotoa vai pseudomuotoa. Eli siinä pitää käyttää tarkempia menetelmiä. Joo. Mutta sanoisin, että kyllä se on sen valmistajan vastuulla osoittaa, että se on aktiivista muotoa. Kyllä, valmistaja vastaa pakkausmerkinnöistä. Se tiedetään. No sitten vielä, osaatko sä yhtään sanoa, kun tuossa oli melkoista vaihtelua niin kuin B-vitamiinipitoisuuksien suhteen niin kuin verrattuna, että mikä palkokasvi sulla on kyseessä, mutta siellä on varmaan niin kuin sisälläkin sit aikamoista vaihtelua, että mitkä niin kuin vois vaikuttaa siihen B-vitamiinipitoisuuteen? Onko se kasvuolosuhteet vai? Lajikkeiden välillä on ihan huomattavaa vaihtelua, mutta myös on satokausien välillä. Varmaankin säästä riippuen osittain ja millä leveyspiirillä kasvatetaan. Et saattaa olla 2-3-kertaisia eroja ihan kätevästi. Joo. No yleensä se on tämä tapa, tai näin on asiat, kun on, käsitellään niin kuin tavallaan se luontaisia Joo. raaka-aineita, niin ei ole koskaan... Niin ne kuin, ei ole standardoituja. Ei ole. Se on ikävää, mutta se on niin kuin tosiasia. Hyvä. Kiitos sulle. Kiitos. Musta tuntuu, että me mennään seuraavan puhujan pariin, eli Mari Sandell esittelee meille sitten aistimaailmoja ja papujen suhteen. Kiitoksia ja erittäin hyvää iltaa teille kaikille. Mä olen luvannut tänään puhua kuluttajien kokemuksista ja olen valinnut kaksi tämmöistä tutkimuskeissejä, mitkä liittyy kasviperäisten tuotteiden maun kokemiseen nimenomaan kuluttajien kanssa. On päästy maistamaan erilaisia tuotteita. Ja mä itse näen, että nämä kasviperäiset raaka-aineet ja tuotteet on aivan ihana mahdollisuus meidän ruokapöydässä. Niillä on mahdollisuus saada väriä, niillä on mahdollisuus saada ihanasti erilaista rapistettavaa meidän suuhun. Ja ehkä hyvä muistaa lähtökohtaisesti, että ruoka on moniaistinen ärsyke ja ruoka parhaimmillaan tarjoaa meille elämyksiä. Ja tämä antaa sitten mahdollisuuksia luovuuteen. Ollaan sitten yrityksissä tai ollaan ravintoloissa tai ollaan kotikeittiöissä. Ja mä toivon, että tämä mun esitykseni myös avaa teille toisaalta ehkä vähän haasteidenkin maailmaa, mitä me ollaan nyt sit tutkimuksen avulla yritetty tässä ymmärtää. Kun puhun moniaistisesta kokemuksesta, niin näytän kuvan, jonka olette ehkä nähneet myös minun esityksissäni aiemminkin. Eli mulle tämä moniaistinen kokemus tarkoittaa sitä, että me ollaan todellakin tekemisissä tyypillisesti useamman aistin kanssa joko yhtä aikaa tai yksitellen. Ja ärsyke on ruoka, tai ärsyke voi olla tuote, se voi olla ateria, se voi olla yksittäinen asia, minkä äärellä me ollaan. Ei välttämättä tarvitse edes olla syötävää, se voi olla monta muutakin asiaa. Mutta silloin, kun meidän aisteja aktivoidaan, niin sitä on aika vaikea nähdä ihmisestä, että miten aistit aktivoituu. Toiset meistä on näköaistiorientoituneita, se miltä ruoka näyttää ruoan kanssa, kun ollaan tekemisissä, niin se voi olla äärimmäisen tärkeä tekijä sekä siinä kokonaisvaltaisessa kokemuksessa että ihan siinä valintatilanteessa. Toiset meistä on taas sitten sellaisia, että mennään esimerkiksi vaikka nenä edellä ja sitä kautta tehdään hyvinkin nopeasti tilanteessa päätöksiä, etenenkö nyt syömiseen asti vai teenkö heti torjunnan. Ja tätä ei näe ihmisestä ulospäin. Nämä aistit on sellainen jännä kokemus kuluttaja-arjessa, että jotkut aistit voi toimia
vahvemmin kuin toiset. Jotkut voi olla taas selkeästikin heikommassa jamassa. Voi olla, että jotkut aistit ei toimi tai joku yksittäinen aisti ei toimi lainkaan. Tai sitten tilanne on se, että siellä on useampia aisti, jotka on poissa pelistä. Mutta tämä erittäin monimutkainen patteristo aistikokemukseen liittyen aika helposti ja nopeasti kuluttajien päässä nousee kokemuksena, että pidänkö minä tästä asiasta vai enkö pidä. Ja sitä ei tarvitse itsellensä sen enempää lähteä perustelemaan. Tämä on yleensä aina sellainen aika nopea reaktio, mikä meissä ihmisissä tapahtuu. Toki eläimillä myös on ihan samanlaisia reaktioita, mutta ihmisellä varsinkin se on aika nopea, että onko tämä nyt mulle herkkua vai onko tämä sellainen, mikä tuli nyt kokeiltua, en halua toista kokeilla tai en halua edes kokeilla. Mutta tutkijoita tämä kutkuttaa valtavasti, ainakin silloin, kun kyseessä on asia, josta ihmiset ei mahdollisesti pidä, tai jos on joukko ihmisiä, jotka eivät pidä jostakin asiasta. Mä valitsin kaksi keissiä. Tämä ensimmäinen vie meidät ensin palkokasvipohjaisiin raaka-aineisiin, ja kerron teille sitten myös tässä, miksi puhutaan raaka-aineista, eikä puhuta vielä tuotteista, jotka olisivat sellaisenaan meidän esimerkiksi lautasella tai meidän edessämme. Mut meillä oli tässä kuluttajatutkimus, jossa oli proteiinikonsentraattijauheita. Jauheet sekoitettiin veteen, jauheet oli ihan kaupallisesti saatavilla olevia, ovat siis kaupallisesti saatavilla olevia. Ja tämä tutkimus toteutettiin Helsingin yliopiston aistilaboratoriossa. Meillä oli tämmöinen pienimuotoinen kuluttajatutkimus siitä syystä, että tämä tutkimus ja projekti toteutettiin pahimpaan korona-aikaan ja meillä oli äärimmäiset rajoitukset meidän aistilaboratoriossa, että miten ihmiset sai liikkua ja miten saatiin tulla ja montako ihmistä meillä sai yhtä aikaa olla. Korona-aika on ollut tuottanut aika paljon haasteita tällaisiin kuluttajatutkimuksiin, kun ollaan aistien kanssa tekemisissä. Mut me käytettiin miellyttävyysasteikkoa sitten oltiin kiinnostuneita karvauden sopivuudesta ja sitten haluttiin ymmärtää, että minkälaiset ominaisuudet kuluttajille nousee niissä näytteissä esille. Hyödynnettiin tämmöistä check all that apply eli kata-menetelmää. Ja nämä meidän näytteet oli sekä tästä Leg for Life-projektista, joka on tänään isäntänä tässä meidän yleisösarjatilaisuudessa ja sitten Expro-hankkeesta, joka on ollut tämmöinen monivuotinen Business Finlandin rahoittama Co-Innovation-hanke, jossa oli mukana sekä yrityksiä että sitten VTT ja Helsingin yliopisto. Ja tämä tutkimus todellakin toteutettiin tämmöisessä aistilaboratorioympäristössä, Viikin aistilaboratoriossa se näyttää tältä. Me voidaan ottaa useampi ihminen yhtä aikaa. Tila sinänsä on kontrolloitu ja tähän ei vastaa tällaista esimerkiksi kotikeittiötilannetta, mutta antaa mahdollisuuden siihen, että me voi olla kuluttajatutkimuksessa pienempi määrä osallistujia ja me tavallaan niin kuin pystytään semmoiset häiriötekijät siitä ympäriltä rauhoittamaan ja ihminen saa aika luontevasti keskittyä ilman häiriötekijöitä sitten niiden näytteiden arviointiin. Ja näytteet itsessään näyttää tältä. En tiedä, oletteko nähneet, että miltä esimerkiksi pellava jauhe, kun se liotetaan veteen, niin siitä tehdään tämmöinen hauskan näköinen slarri. Näissä on kaikissa ollut samanlainen resepti, eli on ollut 75% vettä ja 25% jauhetta, ja niistä on tehty sellainen, miten sitten jauheet veteen liukenee. Ja tuossa on nyt esimerkiksi eturivissä alhaalla vasemmalla on pellava, joka selvästikin näyttääkin siltä, että eipä juurikaan, on aika kankean näköinen, kankean sorttinen näyte. Ja vastaavasti sitten tuolla takana oikealla herneproteiini-isolaatti, joka käyttäytyy aika samantapaisesti, että hyvin tämmöinen tahnamainen, kun sitten taas nämä hernepohjaiset ja härkäpapupohjainen hamppujauhe niin vedessä muodostaa aika kivasti tämmöisen, voisiko sanoa melkein niin kuin juotavan näytteen. Mutta näytteet tosiaan näytti nyt sitten tältä, jos ette ole vaikka nähneet tällaisia palkokasvinäytteitä, tai kasvipohjaisia näytteitä, että miten erinäköisiä ne keskenänsä on. Ja mennäänpä sitten tuloksiin. Tosiaan pyydettiin ihmisiä maistamalla, näyte otettiin suuhun ja pyydettiin tämmöisellä 9-portaisella asteikolla, jossa 9 yhdeksikkö tarkoittaa sitä, että ollaan erittäin miellyttävä
miellyttävän näytteen kanssa tekemisissä ja vastaavasti ykkönen tarkoittaa sitä, että ollaan erittäin epämiellyttävän näytteen kanssa tekemisissä. Ja vitonen on yleensä vähän semmoinen success, suhteellisen neutraali, ei ole miellyttävä eikä epämiellyttävä. Ja kun tässä kuvassa olen nyt sitten koonnut tulokset niin, että puhutaan keskiarvoista, mikä on aika ehkä tyypillinen tapa raportoidakin kuluttajatutkimuksia, niin tämän perusteella nämä näytteet eivät pärjänneet kauhean hyvin. Eli kaikki on oikeastaan keskiarvoillaan. Nämä edellisessä kalvossa kuvatut näytteet niin menee alle tämän vitosen. Eli voisi sanoa, että siellä ollaan niin kuin enemmän epämiellyttävien näytteiden kanssa tekemisissä. Mutta kuluttajat poikkeavat aina toisistaan. Vaikka meillä oli tässäkin vain 26 kuluttajaa, sinänsä kyllä olosuhteisiin nähden, niin ihan mukava määrä ihmisiä saatiin tähän tutkimukseen mukaan. Niin katsotaanpa vähän, että miten kuluttajat jakautuu. Ja tämä on aika semmoinen tyypillinen melkein tuote kuin tuote, mikä ihmiselle annetaan suuhun. Tässä on nyt sitten laitettu tämä keskiarvo palasiksi, eli vihreällä leimalla näissä vaakariveissä niin näkyy ihmisten määrä, jotka on kokeneet näytteet positiiviseksi. Siellä selvästikin oikeassa laidassa näkyy vihreä, eli on ollut ihmisiä, jotka ovat pitäneet jopa erittäin paljon näytteestä. Ja mitä punaisempaan vasemmalle mennään, niin silloin ollaan tekemisissä ihmisten kanssa, jotka sitten ovat kokeneet nämä näytteet epämiellyttäviksi, ja mitä tummempi punainen, niin sitä epämiellyttävänä tämä näyte on koettu. Tämä on hirmun tyypillinen tilanne, kun kuluttajilta kysytään, osa aina pitää ja osa sitten ei pidä. Tästä kuvasta ei kuitenkaan näy sitä, että liikkuuko samat ihmiset punaisen sisällä ja vihreän sisällä, eli onko aina kyseessä sama ihminen, joka erityisesti tykkää, tai sama ihminen, joka sitten erityisesti inhoaa esimerkiksi nyt näitä kolmea näytettä, mutta niin härkäpavun, herneproteiini-isolaatin kuin hampun osalta, niin siellä on selvästikin jakaumaa ihmisten välillä. Ja on myös joukko ihmisiä, tämmöinen peiken ruskea, joka on sitten, menee enemmän ehkä sinne negatiiviselle puolelle, ja aina niitä, jotka yleensä varsinkin suomalaisissa kuluttajissa sanoo, että nyt on ihmiset, jotka sanoo, että ei nyt miellytä eikä epämiellytä, eli ei ehkä haluakaan sanoa semmoista selkeää mielipidettä siitä näytöstä. Ollaan vähän tämmöisessä neutraalissa kaavassa, ja se näkyy tosiaan tässä nyt sitten tuossa noin isommalla palkilla. No, meillä oli yksi kysymys, jota me pyydettiin ihmisiä pohtimaan näytesuuhun, ja pyydettiin pohtimaan sitä, että mitenkä sopiva karvaudeltaan näyte on, kun kuluttaja laittaa näytteen suuhun. Ja tätä kuvaa luetaan nyt sillä lailla, että jos osuu punaiseen, niin silloin kuluttaja on ollut sitä mieltä, että on liian voimakas. Ja jos ollaan vihreässä, niin silloin kuluttaja on ollut sitä mieltä, että on liian mieto tämän karvauden suhteen. Karvautta yleensä pidetään aika keskeisenä haastetekijöinä kuluttajien kokemuksissa, ja varsinkin näissä erilaisissa kasvipohjaisissa tuotteissa. Tyypillisesti kasvipohjaisissa on yleensä ensinnäkin siellä on kemiallisia yhdisteitä, jotka ihminen karvaana maistaa, ja monin paikoin tämä karvaus voi olla ihmisille myös haaste. Mutta tämän meidän pienen tutkimuksen mukaan niin on ihmisiä, jotka on olleet myös sitä mieltä, että on jopa liian mieto tämän karvauden suhteen, eli saisi olla enemmänkin karvautta näissä näytteissä. Ja tämä on myös semmoinen aika tyypillinen tilanne, että ihmiset jakautuu kokemustensa suhteen, ja tästä voisi ehkä ajatella, että se mikä tosiaan on toisen herkku, niin se voi olla toisen inhokki tai myös sitten nimenomaan niin päin, että se mistä toiset ei välttämättä pidä, niin usein on ihmisiä, jotka siitä näytteestä myös sitten pitää ja tuotteesta. Ja me pyydettiin ihmisiä kertomaan, että minkälaisia ominaisuuksia niissä näytteissä on. Ja tässä on nyt ensin haistamalla maistamisesta. Mä enemmän tässä nyt puhun, mutta näytän teille myös haistamalla, miten kuluttajat otti kantaa näihin näytteisiin. Ja esimerkiksi nämä ruskea herne ja vihreä herne on sellaisia, että siellä tällainen hernemäinen haju nousee esille. Ja hernemäinen haju ei välttämättä suinkaan ole mitenkään negatiivinen asia.
esimerkiksi tämän tyyppisissä näytteissä, riippuu vähän kulttuurista. Tässä me ei nyt sen enempää pyydetty ihmisiä spesifioimaan, että mitä se hernemäisyys heille tarkoittaa, vaan pyydettiin listalta valitsemaan, että minkälaiset ominaisuudet sopii. Ja noin ruskean ja keltaisen hernen osalta, niin siellä tosiaan tämä hernemäinen haju oli sellainen, mikä nousi merkittävämmäksi kuin muilla näytteillä. Maistamisessa sitten taas mielenkiintoinen havainto on se, että jos katsotaan karvautta, mikä on tässä nyt toisena pylväsryppäänä, niin siellä on ruskea herne ja keltainen herne, missä nousee karvaus ominaisuutena. Ja sitten siellä on härkäpapu, jossa nousee karvaus myös ominaisuutena. Härkäpavussa karvaus voi olla kuluttajille haaste, mutta sitten jännästi jo tämänkin tutkimuksen perusteella niin kuluttajat nostivat, ja oli merkittävä määrä kuluttajia, mikä nosti keltaisessa ja ruskeassa herneessä makeuden siellä vahvasti mukana. Ja makeus aina usein helpottaa, kun se on karvauden kanssa yhtä aikaa olemassa, niin se on semmoinen helpottava tekijä meidän makumaailmoissa. Ja näitähän pitääkin nyt katsoa niin, että miten tämä kokonaisuus, minkälaisista elementeistä se kokonaisuus muodostuu, eikä välttämättä niinkään yksittäisten ominaisuuksien kohdalta. Haluan sanoa, että ollaan toki tietoisia siitä, että tämmöisiä näytteitä ei syödä kotona sellaisenaan. Onhan se mahdollista. Sinänsä jauhemaisia tuotteita meillä on kotona, jos miettii vaikkapa talkkunaa, joka on hyvin semmoinen hernepohjainen näyte ja tuote, niin sehän on suomalaisen ruokakulttuuriin kuuluva. Nämä on ehkä aika vahvoja jauheita, jos näitä sellaisenaan lusikalla vetelisi pussista, mutta tokihan se tietenkin mahdollista on. Mutta se, mikä näiden raaka-aineiden funktio on se, että näitä voi käyttää ruoassa ja tuotteissa ja niin niitä myös käytetäänkin, kun esimerkiksi kehitetään tuotteita ja kaupassa on myynnissä tuotteita, joissa on nimenomaan näitä jauheita käytetty siellä reseptissä. Mutta tämä karvauden ja sitten on tämmöinen suuta kuivattava tunne, niin nämä on semmoinen haasteellinen yhdistelmä usein kuluttajille ja isolle määrälle kuluttajia, mutta sitten kun sitä reseptiä rakennetaan ja tuunataan ja optimoidaan ja varsinkin kun mennään esimerkiksi tuotekehityksen puolelle ja miten vaikkapa sitten esimerkiksi yrityksissä, joissa hyödynnetään raaka-aineita, tai keittiöissä, joissa hyödynnetään näitä raaka-aineita, niin sillä reseptin kaikilla tekijöillä voidaan vaikuttaa kokonaisuuteen, vaikka siellä olisikin näitä haasteellisia ominaisuuksia. Tämä on semmoinen, niin kuin korostan jälleen sitä, että tässä on paljon mahdollisuuksia kyllä meille, vaikka me nyt on tässä ehkä näitä haasteita enemmän raaka-aineiden osalta nostettukin esille. No, mulla on toinen projekti, jonka esittelen teille myös, ja tässä mennään nyt sitten kasvipohjaisiin, tai niin kuin kaurapohjaisiin lusikoitaviin tuotteisiin. Tämä on tutkimus, mikä me toteutettiin yhdessä suomalaisten kuluttajien ja amerikkalaisten kuluttajien kanssa. Eli meillä oli näytteitä, jotka oli aivan suomalaisia näytteitä. Ne toimitettiin Amerikkaan tutkittavaksi, ja sitten samat näytteet arvioitiin Suomessa isommalla joukolla kuluttajia. Tämä oli osa Maija Greissin väitöskirjatyötä. Ja tätä työtä ei sitten toteutettukaan Suomessa meidän aistilaboratoriossa, vaan tämä toteutettiin Turussa Flavoria-ravintolan aistikattilassa, joka on tällainen aistien kohtaamispaikka, missä sitten mahtuu isoon tilaan noin 40 ihmistä yhtä aikaa. Tämäkin tutkimus toteutettiin kyllä korona-aikaan ja se aiheutti haasteita, että meillä oli aika rajoitettu määrä ihmisiä, mitkä kerrallaan tähän tilaan tuli, mutta tämä toteutettiin tosiaan Turussa. Ja tässä on asetelma, miten tämä tutkimus rakennettiin. Eli meillä oli Yhdysvalloista noin 100 kuluttajaa, Suomesta noin 100 kuluttajaa nämä ihmiset katsoivat näytteitä ja sitten maistoivat näytteitä ja me tehtiin heidän kanssa siinä
tutkimuksen aikana niin kysyttiin heiltä aika paljon erilaisia asioita, pyydettiin heitä pohtimaan, kuvailemaan, ja sitten he siinä myös itsestänsä kertoivat, eli taustatekijöillä saatiin semmoista materiaalia, millä pystyttiin pikkusen sitten myös profiloimaan näitä meidän mukaan tulleita kuluttajia. Mutta tässä oli tosiaan aikamoinen määrä erilaisia tekijöitä, mitä pyydettiin näitä ihmisiä tekemään niiden näytteiden äärellä. Ja tässä on nyt sitten kuva, joka kuvastaa sitä, että miten meillä oli kuusi erilaista lusikoitavaa tuotetta, joista yksi oli selvästikin täysin maitopohjainen. Tässä oli kyseessä niin sanottuja jugurtteja ja kurtteja. Ja sitten me tehtiin tämmöisiä hybridejä, eli meillä oli täysin kasvipohjainen kurttinäyte, ja sitten meillä oli tämmöisiä yhdistelmiä, että oli esimerkiksi 25% kasviperäistä ja 50% kasviperäistä ja 75% kasviperäistä, ja sitten se sekoitettiin tällaiseen maitopohjaiseen jugurttiin, nämä näytteet tehtiin, tai näytteet oli tosiaan suomalaista alkuperää, jotka sitten myös sinne Amerikkaan toimitettiin täältä, eli näytteet kaikilla tutkijoilla oli, tai tutkittavilla ja kuluttajilla, niin oli ihan samanlaiset. Tämä kuva osoittaa sen, mikä sinänsä ei ollut ehkä ihan suuri yllätys, mutta kun me otettiin kaikki nämä meidän 200 kuluttajaa mukaan, miellyttävimpänä koettiin tämä täysin maitopohjainen jugurtti ja sitten jugurtti, jossa oli maitopohjaiseen sekoitettu 25% tätä kasvipohjaista, ja selkeästi miellyttävämmäksi koettiin kuin tämä täysin kasvipohjainen. Mutta kuten näette tässä kuvassa, niin siellä on hajontaa myös aika paljon, ja tämä on ehkä semmoinen, voisiko sanoa, että ehkä niin kuin osoittaa taas jälleen sitä, että tutkittavissa oli eroa keskenään. Ja me ehkä ennakoitiin, että amerikkalaiset kuluttajat voisivat olla erilaisia kuin suomalaiset, mutta tämä tulos pikkusen yllätti meidät. Tässä on tämmöinen PCA-kuva, tai tämä on itse asiassa PLS-kuva, jossa näkyy nyt sitten näytteiden miellyttävyyskokemukset kuluttajien perusteella jaettuna. Ja sinänsä niin kuin näytetyypit liikkuu hyvin samansuuntaisesti. Oikeassa laidassa meillä on näyte, jossa ei ollut lainkaan tätä kasvipohjasta mukana, eli oli tämä maitopohjainen jugurtti. Amerikkalaiset ja suomalaiset kuluttajat keskenänsä sijoittuu aika samoilla lailla ja lähekkäin toisiaan. Ja tämä tekee tämmöisen hauskan rinkulan tuonne vasemmalle mentäessä, eli kulttuurit, kaksi maata ja kansalaisuudet sinänsä liikkuu niin kuin rinta rinnan, mutta näytteet eroaa toisistaan. Mutta tosiaan amerikkalaisten ja suomalaisten kuluttajien välille me ei saatu eroa, mikä oli sinänsä semmoinen, että me pystyttiin sitten hyödyntämään tätä tulosta myös niin, että meillä oli niin kuin 200 kuluttajia, joita me päästiin vähän tarkastelemaan, että mitä syitä siellä sitten oli, olisiko siellä jotain ihmisiin liittyviä syitä, jotka voisi tätä maistamalla koettua miellyttävyyttä selittää. Ja tässä on kuva, jossa sitten on otettu nämä taustatekijät huomioon. Meillä ikä oli yksi sellainen, me katsottiin iän suhteen, että voisiko siellä olla selittäviä tekijöitä, ja 30 vuotta näytti olevan semmoinen kriittinen ikä, jota kantaa ikääntymiseen eikä tämmöisiin asioihin, mutta alle 30-vuotiaat suhtautuu positiivisemmin, eli miellyttävyysarviot oli positiivisempia kuin yli 30-vuotiailla. Yksi taustamuuttuja, jota me kyselytutkimuksen perusteella ihmisistä sitten pystyttiin määrittämään, oli tämmöinen innovatiivisuusmittari. Ja ihmiset, jotka sen kyselyn perusteella ryhmittäytyi tämmöisiin innovatiivisempiin ihmisiin, niin he kokivat nämä näytteet miellyttävämpinä kuin sitten tämmöiset vähemmän innovatiiviset ihmiset, ja meillä oli siinä tosiaan semmoinen kysymyspatteristo, jonka perusteella tämä ryhmittäminen tapahtui. Sitten täällä on tämä sustainability, joka yksinkertaisesti tarkoitti sitä, että kysyttiin ihmisiltä, miten tärkeää kestävyys on sinulle, kun teet valintoja,
ja ruokaan liittyviä valintoja, ja mitä vahvempi tämä kestävyysmittari oli, niin tämmöisillä ihmisillä sitten tämä koettu miellyttävyys, miten he meille sen raportoi maistamalla niitä näytteitä, niin se oli myös sitten, näytteet tuntuivat enemmän miellyttäviltä. Ja tässä tapauksessa meillä on ollut tämä kasvipohjainen, nämä tulokset liittyy nyt näytteeseen, joka oli täysin kasvipohjaista. Ja Maija Greissin mainitsin, hän tosiaan väitteli noin kasvipohjaisista jukurteista helmikuussa 17. päivä, tämä sai aikamoisen semmoisen niin kuin kansalaiskeskustelun myös aikaiseksi ihan tähän tutkimukseen ja koeasetelmaan liittyen. Huomattiin, että oltiin yhteiskunnallisesti tärkeällä asialla liikkeellä, koska ihmiset kiinnostuivat tästä tutkimuksesta. Jos te ette ole sattumoisin tähän törmänneet, niin suosittelen teitä lämpimästi tutustumaan Maijan väitöskirjaan. Mutta tähän päätän näihin kahteen keissiin tämän oman osuuteni. Kiitän yleisöä tästä tuokiosta ja meidän sekä Leg for Life Flavori-tiimiä että sitten Kurttikokemustiimiä ja hankkeita ja yhteistyökumppaneita, jotka on mahdollistaneet näiden tutkimusten tekemisen. Kiitos. Kiitos Maria esityksestä. Mun täytyy sanoa, mä oon käynyt visiitillä siellä Aistilan aistilabrassa, ja silloin siellä oli taustalla semmoinen merimaisema, ja me oltiin meidän tuotekehitystiimin kanssa tiimipäivässä siellä, ja se piti lopettaa se meren soljuminen, koska osa tuli merisairaaksi. Eli siinä on kyllä todella voimakkaat aistielämykset koettavissa siellä. Se on totta. Meillä oli tässä Maijan tutkimuksessa, niin meillä oli semmoinen, me mietittiin, että mikä ympäristö me otettaisiin niin kuin näihin lusikoitaviin tuotteisiin, ja me valittiin metsä. Ja meillä oli siinä siis, niin kuin, sinne saa myös sellaisen, että on ääniä ja on huminaa ja on hyvin semmoinen olo tulee, että niin kuin metsässä olisi. Ja kyllähän se on todellakin niin kuin jännittävää, miten sillä ympäristöllä voidaan siihen kokemukseen vaikuttaa, mutta se ei toimi kaikilla. Mm. Eli selvästikin se on sellainen, että toiset on ehkä alttiimpia, niin kuin myös sille meren. Joo. Toiselle saattaa tulla ehkä niin kuin tarve lähteä vessaan, koska siinä on vähän sellaista. Joo, vähän lotinaa ja loiskentaa. Joo, kyllä. Yleensä sanotaan, että makuasioista ei voi kiistellä, mutta voiko niistä väitellä? Koska semmoista universaalia hyvää makua ei ilmeisesti ole olemassa. Että kaikki, ei ole sellaista tuotetta, että kaikki ylistää, että tämä on herkkua. No sitä me varmaan tavoitellaan. Mä luulen, että se on ehkä semmoinen, että se olisi aika ihanteellista, jos siis totta kai niin kuin ruoan valmistaja, ollaan me sitten yrityksessä tai ollaan me ravintolassa tai ollaan me niin, että tulee vieraita kylään, niin ainahan sitä toivoisi, että se palate olisi sellainen, että ihanaa, että sä pidit tästä. Mutta ehkä tämä on niinku osittain tämmöinen kulttuuriin liittyvä juttu myös, että me suomalaiset ollaan aika kohteliaita. Me ei välttämättä ihan suoraan sanota sitä, että silloin kun olisi mahdollisuus ja antaa esimerkiksi tuotekehitykselle suoraan palautetta, niin me voidaan olla aika kilttejä. Me voidaan olla ravintolassa kilttejä, että kun tullaan kysymään, että maistuko, niin me sanotaan, että kyllä, vaikka me olisi sitä ennen käyty aika tiukka väittely siinä pöydässä, että olipa tämä nyt niinku ihan järkyttävää. Niin sitten kun joku tulee kysymään, niin suomalaiset sanoo aika kiltisti, että joo. Mutta palautettahan, no mitä me toivot, eikö palaute olisi kiva? Olisi. Se auttaisi viemään sitä prosessia eteenpäin. Mutta se on myös tosi tärkeää, kun sä ainakin näytit myöskin noita niinku erinäköisiä maun ominaisuuksia, että sieltä on karvautta ja siellä on makeutta ja siellä on vaikka mitä. Niin monta kertaa, kun meilläkin on säännöllisesti tuotekehityksessä maistoja ja sitten haetaan palautetta, että miten tätä tuotetta kehitetään eteenpäin, niin sieltä tulee sitten sellaisia kommentteja, että tämä ei ollut hyvää. Mm-hmm. Niin sitten on semmoinen, että minkä takia se ei ollut hyvää. Se on niinku tosi taito sinänsä myöskin sanottaa se, että mitä mä maistan. Se on. Molemmissa tapauksissa, mutta näiden kasviperäisten jauheiden osalta, niin mehän tehtiin näille myös profiilit ja haettiin tavallaan sitä kautta sit vielä niinku semmoisella koulutetulla porukalla käsitystä, että onko se, niinku,
onko siellä millaisia ominaisuuksia sieltä niin kuin nousee, jotka vois nimenomaan sitä miellyttävyyttä ja epämiellyttävyyttä niin kuin kuvata, että kuluttajat aika mielellään vastaa, kun heille antaa esimerkiksi listan, että valitse näistä, mitä ominaisuuksia. Mutta mehän ei koskaan tiedetä, miten kuluttaja sen ominaisuuden ymmärtää. Me ei esimerkiksi tiedetä, että jos listalla on vaikka karvaus ja umami, että ymmärtääkö se ihminen niin kuin yhtään, että mitä se on vastaamassa. Että voi olla, että näyttää aika kivalta sanalta, niin ehkä voi valita senkin takia. Ja totta kai se tilannekin on niin, että siinä on usein jo tehty monia asioita, että se tapahtuu aika nopeasti. Mutta aistimaailman patteristo on semmoinen, kun kyllä sieltä pystyy ammentamaan tosi paljon ja on hirmu paljon erilaisia menetelmiä, millä sitten pääsee just niihin, että mikä sitten sitä miellyttävyyttä tai epämiellyttävyyttä voisi selittää. Tänään oli Hesarissa aika mielenkiintoinen juttu aisteista. Mm. Ja mä ajattelin oikeasti, että onko tulevaisuudessa ruoan kehittäminen, että me ei kehitetäkään enää erilaisia ruokia, vaan me ruvetaan kehittämään erilaisia aisteja, että tuoksutetaan, annetaan tuoksuja, annetaan rakennetta, annetaan visuaalisia ärsykkeitä ja sitten se tuote on kuitenkin sama, mutta näiden aistielämysten kautta se ihminen kokeekin sen tuotteen eri tavalla. Se on hirmun hyvä pointti ja esimerkiksi me on tutkittu myös sitä, että miten puhutaan siis ympäristötekijöistä myös, että miten sitä ympäristöä voisi niinku muuttaa. Ja siinä on semmoinen, että se mikä toimii, mikä voi niinku toiselle olla, että ihmiset on niinku, toiset ihmiset on alttiimpia ehkä niinku tarttumaan siihen, että se hetki tuntuu tavallaan niinku niin luovalta. Mutta ehkä meistä jokainen voisi miettiä ihan sellaista, että minkälainen ylipäätään se on vaikka se ruokailutilanne, että kuinka toiset meistä ilmeisesti ihan aidosti viihtyy hirmuisessa hälinässä ja eikä tarvitse olla niin, että pystyt jotenkin niinku olemaan, että voi olla, ei ole mitään väliä, että minkälainen ääniympäristö tai vaikka minkälainen hajumaisema ympärillä, niin keskityt. Niin kuin meissä on ihmisiä myös, mikä kovin tuntuu aika yllättävältä, että meissä on ihmisiä, jotka eivät näe, että on esimerkiksi katettu aivan upeasti ja ihmiset ei näe siinä muuta kuin ne pullat siinä lautasella ja sitten niitä kohdin vaan niinku mennään. Toiset meistä niinku täysin pystyy jotenkin niinku kaiken sen siinä ympärillä olevan nollaamaan, mikä musta on hirveän mielenkiintoista. Mutta mut sitä voi niinku miettiä, että miten itse, niinku millaisen tilanteen itse kokee semmoisena positiivisena. Meillähän on nyt tosiaan, se on kiva, että meillä on tämmöisiä Suomessa itse asiassa niinku mukavalla tavalla ollaan niinku edelläkävijöitä siinä, että kokeillaan myös, ja Euroopassa tietenkin on useampi paikka, missä niinku voi kokeilla myös tämmöisiä ympäristöärsykkeitä. Ja sitten se, että mikä esimerkiksi on vaikka VR:n, että missä vaiheessa mennään siihen, että me ei nähdä enää lautaselle itse asiassa, vaan kaikki tapahtuu niinku lasien kautta, mikä musta on aika kuumottava aihe myös. On, kyllä. Mutta meidän viimeinen tähtiesiintyjä odottaa jo tuolla oman kuumottavan aiheensa kanssa, eli Kirsi Jouppila, vanhempi yliopistolehtori Helsingin yliopistosta, kertoo vähän, miten yhdisteltäisiin kasvi- ja eläinproteiineja. Kiitoksia. Hyvää iltaa teille kaikille munkin puolestani. Ja tosiaan noita kasvi- ja eläinperäisiä raaka-aineitahan on yhdistetty iät ja ajat, ja jos katsotaan tuotteita markkinoilla ja katsotaan reseptivihkoja kotona, niin niitähän on todella paljon tällaisia erilaisia yhdistelmiä. Mutta nyt tällä kertaa niin puhutaankin tämmöisistä hybridielintarvikkeista. Eli kun yhdistetään näitä raaka-aineita, niin miten me päädytään tämmöiseen hybridielintarvikkeeseen, niin voidaan miettiä vähän ensin sitä, että mitä nämä hybridituotteet on. Et kun varmaan kaikille tulee hybridistä ensin mieleen joku hybridiauto ja hybridipyörä ja tämmöiset tavallaan tuotteet, missä on niinku teknisiä ominaisuuksia yhdistetty. Ja yleensä se määritelläänkin niin, että kahden eri tuotteen parhaita ominaisuuksia yhdistetään yhteen. Ja sitten voi olla myös tämmöisiä, että on risteymäkysymyksessä vaikka eläinkunnassa, kasvikunnassa, tai sitten puhutaan jostakin asioiden yhdistämisestä, niin voidaan puhua, että on tämmöinen sekamuoto. Mutta hybridielintarvikkeet voidaan määritellä vaikkapa näin, että niissä yhdistetään kasvi- ja eläinperäisiä raaka-aineita, ja ne voi olla raaka-aineita, ne voi olla ainesosia, ne voi olla fraktioita, ne voi olla sivuvirtoja. Ja sitten myös, kun puhutaan tämmöisistä tuotteista, jossa on runsaasti proteiinia, niin silloin voidaan puhua siitä, että nämä hybridit on tehty erilaisten
proteiinilähteiden kombinaatioilla, vaikka voi olla vaikka sieni- ja kasvisproteiinia yhdistettynä hyönteisjauhetta kasviproteiinin kanssa, tai sitten mikrobiproteiinia kasviproteiinin kanssa. Ja yleensä näihin vielä liittyy se, että siinä saadaan aikaan joku rakenne, tai sitten saadaan aikaan tietyt ominaisuudet yhdistämällä nämä eri komponentit. Ja yksi tämmöinen esimerkki on vaikkapa tämä nyhtösilakka, joka on kehitetty VTT:llä. Eli siinä on kalan sivuvirtaa yhdistettynä sitten tämmöisen herneproteiini-isolaatin kanssa. Kirjallisuudesta löytyy myös semmoisia samantyyppisiä tuotteita, joka on tehty extruderilla justiin, mistä Susanna tuossa aikaisemmin jo puhukin. Niin, että laitetaan vaikka jauhelihaa ja sitten kasviproteiinia ja sitten saadaan myös tämmöinen vastaavan tyyppinen tuote, jossa voi olla sitten tietynlainen rakenne ja siinäkin yhdistetään sitten niin kuin niitä parhaimpia ominaisuuksia. Se, mistä tällä kertaa mä nyt teille puhun enemmän, niin mä puhun teille hybridilihatuotteista ja sitten tämmöisistä hybridiproteiinituotteista. Ja voidaan aloittaa vaikka näistä hybridilihatuotteista. Eli nehän tarkoittaa semmoisia tuotteita, joista osa lihasta on korvattu jollakin kasviproteiini tai jollakin muulla proteiinilla. Eli tavallaan silloin sitä lihan osuutta vähennetään ja sitten siihen tulee joku muu tilalle. Ja sitten me voidaan saada aikaan vaikka hampurilaisia, makkaroita, lihapullia. Mutta aina kun lisätään tämä komponentti sinne, niin sillä on jotakin positiivista vaikutusta. Että se ei ole siellä pelkästään niin kuin täyteaine tai jatke, vaan että on tarkoitus näissä hybrideissä, että se tuo sinne jotakin positiivista tähän tuotteeseen. Toisaalta, koska siellä on sitten vielä sitä lihaa, niin lihan tututaistettavat ominaisuudet säilyy, makuominaisuudet, aistettava rakenne, aina riippuen tietenkin siitä, että kuinka suuri osa siellä korvataan. Ja sitten siellä on myös näitä lihan sisältämiä ravintoaineita siinä tuotteessa, B12-vitamiinia, D-vitamiinia, rautaa ja sinkkiä. Eli tavallaan saadaan ominaisuuksia parannettua lisäämällä sinne tätä jotakin proteiinivalmistetta, mutta toisaalta saadaan myös pidettyä nämä muut positiiviset ominaisuudet siinä tuotteessa. Tässä on yksi esimerkki tämmöisestä hybridilihatuotteesta. Eli tässä näette vasemmalla nämä raat tuotteet. Siinä on tämmöinen hybridihampurilaispihvi, jossa on lihaa ja sitten sen lisäksi on herneproteiini-isolaattia. Ja siinä alla näette sitten tämmöisen lihasta valmistetun hampurilaispihvin. Sitten nämä on kypsennetty 90 asteen lämpötilassa vesihauteessa. Ja sitten näette tuossa nämä lopputulokset. Ja näette heti tuosta koostakin, että tällä hybridipihvillä on suurempi saanto. Ja se johtuu siitä, että siinä on tuo pH on korkeampi ja siellä on enemmän vuorovaikutuksia noiden eri proteiinien välillä. Ja sitten sillä on myös suurempi vedensidontakyky. Eli tässä tapauksessa justiin nähdään se, että saadaan hyvä tuote, hyvän makunen, vaikka sinne on lisätty sitten sitä kasviproteiinia mukaan. Eli silloin se tietenkin, että pitää vielä tarkasti sitten tämän saannon ja vedensidonnan lisäksi pitää tietenkin tarkasti miettiä vielä se, että mikä se on se maku sitten. Onko se semmoinen maku, että se miellyttää kuluttajaa, mutta näistä meillä ei ole tehty sille laajempaa tutkimusta vielä, mutta tarkoitus on tehdä, mutta on niin kuin pienemmissä ryhmissä on havaittu, että nämä on niin kuin hyvä laatus ja hyvän makuisia tuotteita ja niissä on hyvä rakenne. No sitten jos mennään tämmöisiin proteiinituotteisiin, mistä tuolla aikaisemmin olikin jo puhetta, että tehdään märkäekstruusiolla tämmöisiä lihankaltaisia kuitumaisia tuotteita ja ne voi olla lihan korvikkeita, ne voi olla tämmöisiä lihan sijasta käytettäviä tuotteita. Kun niitä tehdään kasviproteiinipohjaisista raaka-aineista, niin silloin yleensä ne on justiin tämmöisiä kuitumaisia rakenteita, mitä sillä tavoitellaan, mutta sitten maitopohjaisista raaka-aineista voidaan tehdä sitten erilaisia tuotteita. Tiedätte markkinoilta, että minkälaisia erilaisia tuotteita siellä voi olla sitten
maitopohjaisia, ne ei välttämättä ole semmoisia tavallaan lihaa imitoivia, mutta ne on kuitenkin saman tapaan käytettäviä hyvänmakuisia tuotteita. Mutta sitten kun laitetaan näitä molempia raaka-aineita sinne, niin sitten päästään justiin näihin hybridiproteiinituotteisiin. Eli sitten yhdistetään kasviproteiinin ja maitopohjaisten raaka-aineiden hyvät ominaisuudet ja saadaan aikaan tämmöisiä erilaisia lihaa muistuttavia rakenteita. No sitten jos mietitään, että no miksi kannattaisi sitten lisätä heraproteiinia hybridiproteiinituotteisiin. Tämä heraproteiini tulee tähän sen takia, että me ollaan käynnistetty tätä tutkimusta nimenomaan heraproteiinilla, joka on tämmöinen globulaarinen proteiini, kuten myös nämä kasviproteiinit. Ja me haluttiin nähdä just, että miten hyvin se sopii siihen rakenteeseen, että saadaan entistä parempia rakenteita näihin tuotteisiin. Mutta näitä syitä nyt on tietenkin ravitsemuksellinen arvo, eli kun meillä on heraproteiini siellä, niin sitten se täydentää näiden kasviproteiinien aminohappoprofiilia. Toinen syy on sille tietenkin, että heraproteiinit on turvallisia ja tuttuja raaka-aineita, ja niissä ei ole haitallisia yhdisteitä. Sitten kun me laitetaan näitä heraproteiineja, ne voi myös laimentaa ja peittää näiden muiden valmistusaineiden sivumakuja ja hajuja, joita joissakin näissä kasviproteiinivalmisteissa saattaa olla, tai kasviproteiiniraaka-aineissa. Heraproteiineissa on vähemmän näitä tämmöisiä sivuhajuja ja makuja kuin useimmissa noissa kasviproteiinivalmisteissa. Samoin niillä voidaan sitten lisätä tämmöistä vähän kermaisuutta ja tätä suutuntumaa, eli saadaan siitä pikkusen erilainen siitä rakenteesta pelkästään lisäämällä sinne kuitenkin vaikka kahta erilaista proteiinivalmistetta. Ja sitten yksi hyvä syy tietenkin on myös se, että herahan on tämmöinen juustovalmistuksen sivuvirta, eli on hyvä, että meillä on hyviä käyttökohteita sitten tälle heraproteiinille, joka pystytään erottamaan tuosta herasivuvirrasta. Kun tehdään näitä kuitumaisia rakenteita, niin niitä tehdään justiin tämmöisellä kaksiruuviekstruuderilla, jossa on tämmöinen pitkä jäähdyttävä suutin. Ja siinä käytetään märkäekstruusiota. Tämä sama koskee kaikkia näitä, tehdään sitten mistä tahansa proteiineista tämä tuote. Yleensä se raaka-ainemassa vesipitoisuus on yli 40%, mutta se riippuu hirveän paljon siitä, että mikä on se raaka-aine, mitä siellä käytetään. Proteiinipitoisuus siinä seoksessa on oltava riittävän suuri, ainakin 40-50% kuiva-aineesta, mutta toisaalta sitten ei välttämättä kannata pyrkiä sitten hirvittävän korkeisiin proteiinipitoisuuksiin, koska voi olla, että kuluttajan kannalta on sitten parempi, että sinne esimerkiksi laitetaankin jotakin tämmöistä kuitukonsentraattiraaka-ainetta mukaan sen sijaan, että se olisi niin kuin tavallaan puhdasta proteiinia. Kammion lämpötila täytyy olla riittävän korkea, jotta nämä proteiinien tämä natiivi rakenne saadaan avattua, jotta se pystyy sitten orientoitua sen virtauksen mukana siinä ekstruuderissa ja sitten, että se pystyy aggregoitumaan ja muodostamaan tämmöisiä kuitumaisia rakenteita sitten siinä pitkässä jäähdyttävässä suuttimessa. Ja tästä näistä kuvista näette, että tässä on oikealla puolella broilerin liha raakana ja kypsennettynä ja sitten on tämmöinen kuitumainen rakenne, joka on tehty soijaproteiini isolaatista ja gluteenista. Ja niin kuin nähdään, että tällä pystytään saamaan tavallaan tämmöisiä saman niin kuin ulkoisesti samanlaisia, samannäköisiä rakenteita. Niissä on puruvastusta ja tavallaan niissä on semmoisia kerrosmaisia rakenteita. Kun näitä tehdään näitä tuotteita, niin meillä on suuri mahdollisuus vaikuttaa siihen, että minkälainen sen tuotteen laatu on. Ensinnäkin ihan sillä, että mitä me sinne syötetään, mikä on näiden jauheiden kemiallinen koostumus, mikä on jauheen syöttönopeus, mikä on sitten taas tämä neste, mitä sinne syötetään, onko se pelkkä vesi, onko se suolavesi vai onko se esimerkiksi joku emulsio, jos halutaan vähän rasvaakin lisätä sinne tuotteeseen.
Ja nämä syötöt sitten yhteensä määrää sen, että mikä on se syötteen vesipitoisuus, niin että se on nyt siinä rajoissa, mikä toimii siellä. Ja sitten tämä kokonaissyöttönopeus, eli massavirta, myös vaikuttaa siihen, minkälainen tuote saadaan siellä aikaiseksi. No sen lisäksi sinne vaikuttaa sitten se, että minkälainen laite meillä on, minkälaiset ruuvit meillä on, minkälainen on tämä ruuvikonfiguraatio, miten nopeasti nämä ruuvit pyörii, mikä on tämä lämpötilaprofiili, mitä me käytetään tuossa kammiossa. Ja sitten meillä on tämä suutin, minkälainen se suutin on, mikä on sen koko verrattuna tuohon laitteistoon, mikä on suuttimen lämpötila. Kaikki nämä asiat vaikuttaa sitten siihen tuotteen ominaisuuksiin. Ja mitä kautta ne vaikuttaa? Ne vaikuttaa sitten erilaisiin tekijöihin siellä. Ne vaikuttaa siihen, että kuinka paljon tarvitaan vääntöä, jotta saadaan pysymään tuo ruuvien pyörimisnopeus vakiona, koska siellä on tietenkin tämä massa sisällä ja se massan viskositeetti kun nousee, niin silloin tietenkin se vastustaa tätä ruuvien pyörimistä. Ja sitten siellä on tämä, että kuinka kauan meillä viipyy se materiaali siellä laitteessa, mikä on paine suuttimella. Niin kaikki vaikuttaa sitten siihen, että mikä on tämän ekstrudaatin ominaisuudet. Minkälainen siinä on tämä kuituisuus, minkälaiset mekaaniset ominaisuudet sillä rakenteella on. Mutta yleensä just niillä on tuo vesipitoisuus yli 40%. Ja tämän prosessin aikana tämä paine on yleensä aika matala, alle 10 baaria. Ja sitten tosiaan yleensä on kuitumainen rakenne. Jos ei ole, niin sitten tavallaan täytyy miettiä takaisinpäin just näitä prosessin muuttuja, jotta saadaan sitten tapahtumaan tämä kuidun muodostus siellä. Tässä on yksi esimerkki kirjallisuudesta. Kirjallisuudessa ei ole ihan hirveästi näitä tämmöisiä tutkimuksia, joissa on tutkittu näiden erilaisten maitoraaka-aineiden vaikutusta. Tässä on heraproteiinikonsentraattia tutkittu soijaproteiini isolaatin kanssa. Ja tässä kun nähdään se, että kun vaihdetaan tätä lämpötilaa, käsittelylämpötilaa ja kun sitten lisätään tuon heraproteiinikonsentraatin pitoisuutta, niin saadaan tuo rakenne erilaiseksi. Eli siellä tulee tuommoinen kerrosmainen rakenne ja tässä nähdään, että tuonne oikeaan alakulmaan mennessä näistä rakenteista tulee ohuempia, niitä on niin kuin tavallaan tiheämmässä näitä kerroksia. Ja sitten tietenkin on kysymys siitä, että minkälaista rakennetta halutaan, että mikä on siihen tuotteeseen esimerkiksi parhaiten soveltuva tämä rakenne. Niin voidaan sen mukaan sitten säätää prosessia, että mihin halutaan pyrkiä. Tässä on meillä tehdystä opinnäytetyöstä pikkusen tietoja, eli tässä on tämmöinen asetelma ollut, että tässä meidän raaka-aineseoksessa kuiva-aineesta on ollut puolet kaurakuitukonsentraattia ja puolet on ollut sitten seosta, jossa on ollut joko kokonaan tätä heraproteiini-isolaattia tai sitten sitä on ollut neljännes tai sitten yksi piste sieltä välistä. Eli tavallaan kolme eri pitoisuutta tätä heraproteiini-isolaattia. Ja sitten tässä on näitä muuttuja, mitä me ollaan käytetty. Siellä on ollut justiin tämmöinen vaikuttava tai riippumaton muuttuja. On ollut tämä pitkän jäähdyttävän suuttimen lämpötila. Se on vaihdellut 80-40, jopa 20. Se on mennyt tavallaan sen koeasetelman ulkopuolelta. Ja sitten tässä on nämä eri vesipitoisuudet, mitä on käytetty. Ne on pyörinyt tuosta 57,5% tietämiltä tuonne 62,5% tietämille. Ja niin kuin näette näistä kuvista, niin siellä kaikissa näkyy jonkinlaista rakenteen muodostusta. Mutta sitten näette, että tuossa on punaisella ympyröity nämä tämmöiset näytteet, joissa on niin kuin kaikista selvimmin tätä tämmöistä kerrosmaista rakennetta saatu aikaiseksi. Ja se, mikä oli aika jännittävää, oli se, että kun tämä suuttimen lämpötila oli 20 tai 40 astetta, niin saatiin nämä kaikista parhaat rakenteet, kun yleensä meillä on ollut noilla kasviproteiinituotteilla
melkein parempi se, että se lämpötila on ollut 80 tai 60 astetta. Että tämä oli semmoinen yllättävä tulos näistä. Tästä näette sen, että tällä heraproteiinipitoisuudella oli vaikutusta tähän pitkittäiseen leikkauslujuuteen. Eli tästä nähdään, että ne arvot oli suuremmat silloin, kun oli tämä 100%, eli puolet siitä seoksesta oli tätä heraproteiini-isolaattia, kun sitten, että siellä oli myös sitä herneproteiini-isolaattia mukana. Jos näette myös tuon mittaussysteemin, millä tutkitaan tätä pitkittäistä leikkauslujuutta. Ja pitkittäinen tarkoittaa sitä, että silloin se tulee sen virtaussuunnan mukaisesti se leikkaus siihen näytteeseen. Tässä nähdään myös sitten näitä tuloksia sille, että miten tuo heraproteiinipitoisuus ja vesipitoisuus vaikuttaa tuohon leikkauslujuuteen. Eli siinä nähdään, että kun on paljon tuota heraproteiini-isolaattia ja vesipitoisuus on matala, niin silloin saadaan suurin leikkauslujuus tähän tuotteeseen. Ja sitten taas, kun meillä on tämä suurempi lämpötila näissä suuttimessa, niin nähdään, että siellä on aika pieni vaikutus näillä tekijöillä tähän ominaisuuteen. Sitten me ollaan tehty semmoinen pieni aistivarainen tutkimus tästä, eli että mitä kuluttajat ajattelee näistä tämän tyyppisistä hybridiproteiinituotteista. Tässä näette nämä näytteet, mitä meillä oli, eli oli herneproteiini-isolaatti, sitten oli heraproteiini-isolaatti-näyte, ja sitten oli tavallaan tuommoinen seos, jossa oli heraproteiini-isolaattia ja sitten herneproteiini-isolaattia, ja sitten toisessa oli tätä perunaproteiini-isolaattia, ja sitten oli pelkkä herne ja pelkkä heraproteiini-isolaatti. Ja tästä nähdään, että jonkun verran eroja havaittiin siinä, kun kuluttajilla niitä myös niin kuin tavallaan käsiteltiin eri tavalla, niin se oli tämmöinen uppopaistettu ja sitten ei-uppopaistettu versio. Ja näette tästä näin, että ne ei saanut ihan samanlaisia arvioita, mutta toi heraproteiini-isolaatti pelkästään ei sieltä noussut, mutta sitten taas noissa kombinaatioissa herneproteiini-isolaatin kanssa se toimi suhteellisen hyvin. No, nyt päätelmänä näistä voi sanoa, että hybridilihatuotteet niin on hyvä. Siinä on hyvä mahdollisuus päästä alentamaan lihan kulutusta ja samalla myös parantaa näitä tuotteen ominaisuuksia. Hybridiproteiinituotteissa on mahdollista tehdä hyvinkin erilaisia kuitumaisia rakenteita, ja sitten niillä on erilaiset fysikaaliset ominaisuudet, joten myös ne soveltuu sitten erilaisiin käyttösovelluksiin. Ja kaiken kaikkiaan näillä tämmöisillä hybridielintarvikkeilla on mahdollisuus saada lisää vaihtoehtoja kuluttajille, jotta sitten kuluttaja voi tehdä itselleen parhaan valinnan, että mitä haluaa sitten siinä valinnassaan painottaa, onko se maku, terveellisyys, kestävyys vai mikä, niin sen voi sitten itse tavallaan päättää, että mikä sopii omaan ruokavalioon parhaiten. Tässä on kiitoksia meidän kollegoille ja kiitokset myös yleisölle. Kiitos Kirsi esityksestä. Mä oon ollut muutaman gradussa mukana, jotka on ollut sun ohjauksessa, jossa on ekstruusiota katsottu vähän lähemminkin, ja mäkin oon oppinut ruuveista ja vääntimistä vaikka mitä, mutta kaiken kaikkiaan näyttää aika niin kuin monimutkaiselta tavalta valmistaa ruokaa tuo ekstruusion kautta. Mitä mieltä sä oot? Onko se monimutkaista vai tuntuuko se vaan siltä? No, periaatteessa on aika yksinkertaista, koska siinä on tavallaan se, että sitä materiaalia kuljetetaan eteenpäin, sitä sekoitetaan, sitä voidaan lämmittää tai sitten se voi lämmetä sen sekoituksen takia. Ja sitten se pursotetaan ulos sieltä laitteesta. Että se ei ole periaatteessa monimutkainen, mutta sitten siellä on aika paljon niitä erilaisia muuttujia, ja eri raaka-aineet, eri muuttujat, että sitten saa tavallaan sen kaiken toimimaan, niin sitten se voikin olla vähän haasteellisempaa. Mutta että periaatteessa se ei ole hirveän monimutkainen prosessina. Periaatteessa. Sekoitetaan vaan. Joo.
Sä toit esille tuon termin hybridituote. Niin onko hybridituotelle nyt niin kuin tarkka määritelmä? Eli jos mä lisään jauhelihajoukkoon porkkanaa, niin onko se hybridituote vai onko se porkkana sitten vaan niin kuin siellä nyt jatkeena? Että se on niin kuin vaan jatketuote. No se täytyy sanoa, että tolle ei ole ihan hirveän hyvää määritelmää eikä mitään virallista määritelmää. Että nämäkin on ehkä enemmän semmoisia, niin kuin, mitä on löytänyt ja mitä on niin kuin puheistullut vastaan. Että sille ei ole ihan selkeää määritelmää. Mutta jotenkin mä ajattelen siinä niin, että jos se porkkana sitten toisi siihen jotakin semmoista uutta ominaisuutta muuta kuin sen niin kuin tavallaan, että se on siellä, niin silloin voisi se silloin olla hybridi, mutta voisiko se jotenkin olla siinä rakenteen muodostuksessa tai jossakin niin kuin mukana? Koska kaikkihan on periaatteessa hybridejä, jos ajattelee vaan, että lisätään jotakin jonnekin. Ihan totta, me syödään hybridiruokaa, koska me ei syödä pelkästään jotain yhtä raaka-ainetta. Mm. Joo. Kyllä. No mä otan Susannan ehkä mukaan nyt tähän keskusteluun, koska yleensä kuulee sanottavan, että kotona ruokaa valmistetaan, mutta teollisuudessa prosessoidaan. Ja nyt te kummatkin puhuitte tästä ekstruusiosta ja mitä tavallaan niin kuin sen kautta hyviäkin ominaisuuksia saadaan niin kuin niihin tuotteisiin mukaan, niin onko prosessointi niin kuin aina pahasta? Tosi johdattelevasti kysytty, mutta yrittäkää vastata, ja vaikka Susanna. Kyllä mä ajattelen, että kyllähän me kotonakin prosessoidaan. Mm-hmm. Kun ne pestään, pilkotaan, kuoritaan, kyllä sekin on jo prosessointia. Kyllä. Täytyykö siitä tehdä numeroa, tehdäänkö sitä kotitaloudessa vai tehdäänkö sitä teollisuudessa? Ja aika usein teollisuudessa se tehdään sillä tavalla, että säästetään vettä, säästetään energiaa, säästetään raaka-ainettakin joskus. Mm-hmm. Kyllä. Eihän teollisuuden tarkoitus voi mitenkään olla yliprosessoida tuotteita, koska sehän olisi aivan niin kuin kannattavuuden kannalta ihmeellistä. Joo, kyllä. Että riittävä prosessointi niin, että se periaatteessa voi tulla jopa niin kuin helpommin käytettävään muotoon se, että sieltä nämä ravintoaineet. Mm. Sen takia minusta oli vähän yllättävää, Susanna, siinä sun esityksessä oli se, että mainintana ainakin, että kuluttajat toivoivat pääasiassa niin kuin papuja sellaisena, että papuja käytetään niin kuin sellaisenaan palkokasveja. Niin onko näin? Kun ajattelee, että pavut on aika, niin kuin, tai palkokasvit kaiken kaikkiaan on niin kuin aika, sun täytyy liottaa niitä, sun täytyy keittää niitä, ja jos joku, mikä nykyihmisellä on kortilla, niin se on aika. Tämä oli nosto Hanna Konttisen esityksestä 2 viikkoa sitten. Hän esitteli näitä kuluttajakyselyn tuloksia. Ja siinä oli nimenomaan tämä havainto, että kuluttajien mieltymykset erosi kauheasti. Osa oli sitä mieltä, että käyttää palkokasveja mieluiten sellaisena. Mä en tiedä, tarkoittaakohan se sitten hernekeittoa ehkä, tai ihan tuoreitakin herneitä. Voi olla, että tämä sellaisenaan, se tarkoittaa ehkä monille ihmisille, että kuitenkin niitä papuja on jollain tapaa käsitelty. Ja voihan papuja syödä niin kuin tarhapapuja. Mm. Sellaisenaankin keitettynä ja näin, mutta siis mun mielestä se päätulos siinä oli se, että kuluttajien mieltymyksissä oli iso hajonta. Joo. Jotkut näki tärkeäksi, että ne tuotteet muistuttaa lihaa. Toisille se ei ollut ollenkaan tärkeää. Mm. Joo. No niin, meillä on aktiivinen yleisö, niin otetaan tähän väliin yleisökysymys. Eli mitä tapahtuu tuotteiden maulle, jos esimerkiksi karvaan makuiseksi koettua palkokasviraaka-ainetta yhdistetään eläinperäisiin tuotteisiin? Saadaanko tuotteita, jotka maistuvat paremmin kuluttajille? Kukas kokee tämän omalle tontilleen osuvaksi? Olisiko se Mari? Mä voisin sanoa näin, että reseptin komponenteilla voidaan aina vaikuttaa siihen lopputulokseen. Nyt ehkä tämä hernekeitto on ollut muutamankin otteeseen tänään tässä meidän niin kuin huulilla, niin hernekeittokin on palkokasvituote. Ja jos miettii, että se on jotenkin positiivisempi lihan kanssa, niin voi olla näin. Kasvipohjainen hernekeitto voi olla ihan
myös toisten lemppari. Et se on niinku mun mielestä yksi esimerkki tämmöisestä kasvipohjaisesta, ei sinänsä kyllä niinku karvaasta. Mutta sitten näissä karvaissa, niin karvautta on hirveän helppoa, jos oikein niinku helpon kaavan mukaan haluaa mennä, niin karvautta pystyy aina maskaamaan suolalla ja sokerilla ja kermalla. Niillä pääsee tosi pitkälle, mutta sitten jos on se, että ei halua juuri näitä elementtejä hyödyntää, niin musta niinku yksi hienous tuotekehityksessä, tai jos mennään niinku ravintoloihin, on juuri se, että ja kotikeittiössäkin ihan missä vaan, että sä erilaisia raaka-aineita yhdistelemällä voit saada niinku aivan mielettömiä juttuja. Ja kannattaa ehkä olla vielä semmoinen aika rohkeakin niissä yhdistelmissään, että ei välttämättä ehkä sitten niin kuin, antaa itsensä niin kuin yllättää. Mutta noin reseptin komponenteilla, nimittäin se on sellainen, että ne niin kuin, niiden yhdysvaikutuksista syntyy juuri se semmoinen niin kuin positiivinen, mahdollisesti positiivinen juttu. Ei varmaan auta yleisöä tämä vastaus, mutta mä en näe niin kuin välttämättä lisäarvoa sille, että pitää olla juuri eläinperäinen lisä, mutta ei se niin kuin myöskään, se voi olla niin kuin ihan hyvä tehdä semmoinen kombo, että on palkokasvi yhdistettynä sitten eläinperäiseen. Joo. Kermakin on eläinperäinen. Kyllä se on. Ja onhan siinä se laimentava vaikutus se toisaalta, että jos sinne jotakin muuta lisätään, niin joo. Myös. Aivan. No mitä Susanna, sä mainitsit kans siinä sen suolaongelman, mikä on näissä, taas mä etsin sanaa, että miksi mä kutsun näitä, mä nyt kutsun niitä lihan korvikkeeksi kuitenkin, niin just tämän prosessin takia, että kun sieltä se natrium tavallaan konsentroituu sinne siinä matkan varrella, niin mä oon kuuluisa suolapoliisi meillä niinku HK:lla, että mä aina niinku vähemmän suolaa olen siellä kiljomassa tuotekehittäjille, niin onko tähän nyt tulossa jotain ratkaisua? Äkkiseltään voisi keksiä reseptiikassa, että sinne ei ainakaan välttämättä tarvitsisi lisätä siihen tuotteeseen enää suolaa natriumkloridina, vaikka siellä luontaisesti olisi. Ja kyllä niiden isolaattienkin valmistuksessa on tekniikoita, joilla siitä natriumista voidaan päästä eroon, mutta luulisin, että se jonkin verran hintaa nostaa. Ja sitten tämä ajatus, että onko mahdollista korvata sitä isolaattia jossain määrin muilla raaka-aineilla. Et mä näkisin, että tässä pitkälti on ne mahdollisuudet. Joo. Mutta tietysti myös se ruokavalion kokonaiskuva ratkaisee. Että ei yksi elintarvike sinällään kaikkea pilaa, vaan se on se kokonaiskuva. Kyllä. Mä ajattelin, Mari, kun sä puhuit kuluttajien kuuntelemisesta ja kuluttajatestaamisesta. Ja se tuli aika monen teidän esityksestä, oli just se, että oli tehty kuluttajatestejä ynnä muita. Niin miten luotettavia kuluttajatestit on? Et kun monta kertaa kuulee sanottavan, että ne kuluttajat siinä, kun heiltä kysyy, niin he sanoo, että he haluaa tehdä näin. Mutta sitten todellisuudessa ne tekeekin jotain ihan muuta. Kaikki haluaa lisätä kasvisten käyttöä, mutta sitten meneekin jollekin muulle laarille ja haluaa toimia jollakin tavalla. Niin miten sä näet niin kuin kuluttajatutkimuksen tekijänä, että miten tätä voitaisiin niin kuin optimoida? Kuluttajatutkimustahan voidaan tehdä hyvin monella eri tapaa ja kuluttajilta voidaan kysyä, että miten ehkä tilanteessa toimisit. Mutta sitten jos niinku miettii tätä tämmöistä, niinku meillä oli nyt esimerkki juuri siitä, että miten ihan oikeasti sitten kun ollaan sen, että ei tarvitse kuvitella esimerkiksi minkälainen se tuote on, vaan että se tuote on siinä edessä ja pyydetään ihmisiä jopa viemään sen niinku suuhun asti. Meihän ei koskaan pakoteta ja yleensä aina on kuluttajia, jotka ei edes suostu suuhun asti laittamaan. Niinku, mutta sitten saa itse asiassa monia asioita irti jo niinku ihan haistamalla ja katsomalla ja vaikka sormipinseteillä. Niin kuluttajat kyllä on rehellisiä. Sanoisin näin, että siinä tilanteessa, kun pyydetään sanomaan, että niin kuin, pidäksä tästä vai et, niin siinä tilanteessa ollaan kyllä niin kuin, aika rehellisiä. Mutta sitten jos on, niin kuin, kysytään, että käyttäisitkö tätä, niin se voi olla jo vähän vaikeampi kysymys. Voi olla myös tilanne, että käyttäisin, jos mulla olisi mahdollisuus. Voi olla, että mulla ei ole esimerkiksi niin kuin, vaikka
taloudellista mahdollisuutta siihen, tai asun sellaisessa paikassa, että ei siellä ole kauppaa, mistä semmoisen voisi hankkia. Että tavallaan olisin valmis käyttämään, mutta en pysty käyttämään syystä tai toisesta. Mutta nämä maistamisjutut on semmoisia, että näissä ihmiset kyllä, se on niin spontaani reaktio se, että pidän tai en pidä. Mutta sitten se, että jos lähdetään, niin kun, jos kuluttajien kanssa haluttaisiin niin kun ymmärtää ja mennä niin kun syvemmälle siihen, että no miksi nyt et pidä, niin sitten tuleekin jo niin kun vaikeuksia. Et sen takia on ihan hyvä, että siihen yhdistetään niin kun erilaisia menetelmiä. Ja yksinkertaisissa tehtävissä niin kuluttajista saa itse asiassa aika paljon irti ja monet haluaa sen hetkensä antaa. Että ei tulla vaan sanomaan, että pidän tai en pidä, vaan monet sanoo, että haluatko tietää minusta enemmän. Kyllä mä kerron. Jos annetaan vaikka mahdollisuus niin kuin antaa tämmöisille avoimille kysymyksille, niin toiset meistä on sellaisia, että sieltä tulee story vaikka kuinka paljon. Että, halutaan oikein juurta jaksaa selittää. Ja sitten toiset ehkä on siinä sitten vähän pidättyväisempiä. Mutta sanotaan vielä näin, että Suomessa kuluttajia on helppo osallistaa ja saada mukaan. Että kuluttajat jotenkin kokee, että niin kuin on ilokin tulla mukaan, varsinkin jos vaikka tutkijat pyytää. Mutta sitten tietenkin voi olla ihan tämmöinen esimerkiksi vaikka kauppatilanne tai muuta, niin kyllä niin kuin suomalaiset on aika luontevasti helposti mukana. Aika eri lailla kuin monissa muissa maissa. Joo. Hyvä Suomi, suomalaiset. No niin, yleisöllä on taas herännyt kysymyksiä. Marille osoitettu, kuinka paljon kuluttajien preferensseihin vaikuttaa heidän taustansa ja asenteensa? Selvitetäänkö sitä jotenkin ennen tutkimusta ja voidaanko sitä ottaa huomioon tulosten analysoinnissa? Kyllä, kyllä ja kyllä. Se, meillä meni näyttö pimeäksi, niin mä en enää muista, mitä kaikkea siinä kysyttiin, mutta yritinkin sitä avata, että itse asiassa, jos meillä on sellainen tilanne, että meillä on iso määrä kuluttajia. Sanotaan nyt vaikka, että meillä olisi niin kuin monta sataa kuluttajaa. Ja sitten me on niin kuin heiltä kysytty asioita, millä me voidaan niin kuin eri lailla profiloida. Me saadaan aika nätisti niin kuin kuluttajista tehtyä semmoisia klustereita. Ja siellä voi löytyä jopa semmoisia oikein niin kuin selittäviä, että tämä klusteri erityisesti nyt niin kuin fanittaa tämän tyyppistä tuotetta ja tämä klusteri sitten, tämä ryhmä ihmisiä, niin on sitten se joukko, jotka niin kuin nyt näyttää erottuvan, että heille tämä ei ollenkaan uppoa. Ja sitten me niin kuin tutkimuksen keinoin ja juuri esimerkiksi tämmöisillä taustakyselyillä niin voidaan aika näpsäkästikin päästä siihen, että mikä näitä ihmisiä niin kuin yhdistää. Mä en itse niinkään, mä tiedän, että on aika luontevaa esimerkiksi niin kuin verrata vaikka sukupuoleen ja ikään ja tämän tyyppisiä asioita, mutta mä en itse niin kuin koe niitä kauhean merkittäviksi, koska siellä usein on se tilanne, että ei välttämättä esimerkiksi siellä pysty selittämään, että miksi jotkut nyt on tämän tuotteen ystäviä ja miksi jotkut ei. Ja soisin myös sen, että vanhemmat ihmiset saisivat osallistua kuluttajatutkimuksiin, koska paikkapaikoin niin se on äärimmäisen maksukykyinen joukko, kun joku kuluttajia. Mitä haasteellisempiin taustakyselyihin me mennään niin kuin tämmöisessä testitilanteessa, niin sitä täytyy aina muistaa, että siltä ihmiseltä edellytetään aika paljon, että hän joutuu sitten niin kuin, että mun mielestä jos niin kuin tunniksi sidotaan ihminen siihen tilanteeseen, niin se on aika vaativa, että joskus ihminen saattaa sitten jo kokea vähän niin kuin raskaanakin sen, että mun pitää joku koko elämäni selittää nyt näiden väitteiden ja muiden avulla, mutta on olemassa hyviä ja toimivia ja nimenomaan niin kuin ruokamieltymyksiin liittyviä erilaisia mittaristoja, joita mekin käytetään paljon siellä niin kuin taustamuuttujina. Se ei tee tulosten käsittelystä helppoa, se vaatii paljon, pitää osata erilaisia käsittelyjuttuja ja joskus se koetaan sitten, ehkä joskus ihmiset kokee sen, vaikka saattaa kokea vähän raskaakin tutkijoina, mutta Mut ilman muuta kyllä näihin kolmeen kysymykseen. Hyvä, että mainitsit sen ne iäkkäät, koska mun tuli kans heti mieleen se, että tosissaan se iän merkitys, että tuskin kukaan ajattelee, että esimerkiksi eläkeläiset on kaikki niinku yksi hetero tai niinku stabiili ryhmä, että siellä on kaikki samanlaisia. Ja sitten mä mietin itsekin, että eihän tässä nyt niinku ikääntyessä niin kuin yhtäkkiä tapahtui, että no nyt mulla tuli tämä vanhusmaku esiin. Mutta tästä mulla tuli jatkokysymys niin kuin mieleen vähän, että voiko maku treenata?
Et jos ajatellaan nyt niinku palkokasvien tuotteidenkin, jos ne maistuu niinku mulle karvaalle ja mä haluaisin niitä syödä, niin yleensä sanotaan aina lapsille, että 15 maistamiskertaa ja sitten rupeaa uppoamaan, niin onko se näin? Onko se, ja toimiiko se sitten vielä aikuisiällakin? No mä oon itse, mä kuulun siihen koulukuntaan, joka ajattelee näin, että jos se menee ihan väkisin yrittämään, siis 10 kertaa nyt painat tässä ja sitten nopit, niin kyllä sillä ihmisellä täytyy olla myös motivaatio. Joskus se voi, ja usein se on niin, että niin kuin motivaatio loppuu vaan sitten jo siinä jossain niin kuin muutaman kerran jälkeen. Ja se on hirveän vaikea ehkä sitten niin kuin löytää itsestään se sankari, joka sitten vaan niin kuin urheasti yrittää. Mutta sinänsä tuttu ja turvallinen on meille monelle sellainen, mikä niin kuin helpottaa. Tässä mä näen, että niin kuin, esimerkiksi mä en nyt tänään puhunut vaikkapa maistamisen herkkyyksistä tai tämmöisistä aistiherkkyyksistä, mutta on ihan mahdollista, että meidän elämänkaaressa niin ihminen voi lapsena olla tämmöinen hyvin herkkä ja voi olla, että nimenomaan ja tyypillisesti tämmöinen niin kuin ihminen, joka on lapsena herkkä, niin se menee meidän niin kuin elämänkaaressa, että me ollaan aikuisenakin herkkiä. Ja tämmöistä ihmistä, jos pystyttäisiin tukemaan jo siellä niin kuin lapsuudessa, että olisi esimerkiksi niin kuin vertaistukea tai rinnalla kulkija tai näin poispäin, niin ihmisellä voisi olla silloin ruokapöydässä niin kuin helpompaa, että aikuisena sitten olisi helpompi löytää jotain syötävää. Mutta se on aika semmoinen ehkä tyypillinen tarina, että olen ollut lapsena ruokapöydässä vähän haasteellinen ja sitten on jotenkin niin kuin oppinut välttelemään asioita aikuisikään asti. Ja siellä se sitten on kyllä niin kuin vaikeampaa. Mutta jos on semmoinen niin kuin rinnalla kulkija, joka on siinä tavallaan niin kuin tukena, niin vähän niin kuin semmoisena mentorina, niin semmoiset siinä tilanteessa voi niin kuin auttaa. Nämä ei ole helppoja juttuja, mutta sitten joskus voi olla semmoinen, että on niin kuin, ihmisen elämässä on joku yllättävä motivaatio. Ja voi liittyä vaikka ihan terveyteenkin, että sitten niin kuin saa tavallaan semmoisen herätyksen ja sitten voi pystyä niin kuin tekemään muutoksia. Mutta nämä ei ole välttämättä mitään niin kuin helppoja, eikä sillä lailla toinen sano, että hei kuule, kato nyt, että kyllä sun nyt täytyy kuule muuttaa toi sun, että katso nyt sun lautasta, niin se ei ehkä ole se oikea tapa sitten kuitenkaan. Ja lapsille mä itse vältän sanomasta, että maista edes. Se voi olla, että se niinku, on se ehkä niinku haastavin siinä tilanteessa. Sulla oli Susanna vielä. Tartuin tuohon, kun Mari sanoi, että tutun kautta, koska useinhan me voidaan jotain tuttuja elementtejä tuodaan vieraaseen ruokaan, niin yhtäkkiä se saattaakin se ruoka olla sellainen, että sitä edes uskaltaa maistaa. Esimerkiksi lapsilla usein ketsuppi toimii. No kaikilla lapsilla ei toimi, mutta monilla toimii. Tai me yhdistetään tietyt mausteet tietyn tyyppisiin ruokiin. Ja vähän niin kuin sitä kautta huijataan. Yhdistetään johonkin, joka me tunnetaan. Ja sitten se ei enää pelotakaan niin paljon. Ketsuppi toimii aikuisillakin. Joillakin aikuisilla. Ja tämä on vähän niin kuin sit mun mielestä myöskin vähän niin kuin selittävä tekijä sille, että kun monta kertaa kuulee kritiikkiä siitä, että pitääkö niiden kasvistuotteiden nyt matkia lihatperäisiä tuotteita, että eikö ne voi olla ihan ominaan, niin tämähän selittää sitä, että jos ne on niinku sellaisia tuttuja muotoja, tuttuja rakenteita, niin sitten ne on helpompi ottaa siihen ruokavalioon mukaan, koska muutkin syö niitä samantyyppisiä, tai on ehkä tottunut aikaisemmin niitä syömään. Ja tuttuja käyttötarkoituksia, tuttuja, osataan valmistaa, osataan soveltaa. Tuttuja käyttöliittymiä. Kyllä. No jos tämänkin webinaarisarjan ja tämän koko niin kuin projektin tavoitteena on palkokasvien käytön lisääminen, niin otetaan tämmöinen gallup. Eli miten te olette lisännyt palkokasvien käyttöä, joko omalla kohdalla tai usuttanut lähipiirille? Kirsi joutuu ensimmäiseen kiirastuleen. No testaamalla tämmöisiä tuotteita, mitä ollaan itsekin valmistettu, niin että tavallaan niin kuin, että pystyy varmistamaan tavallaan niiden laadun ja sen, että onko niissä nyt sitten semmoinen rakenne ja mihin ne sitten soveltuisi ja näin. Onko oma lempi
palkokasvituotetta löytynyt? No varmasti joku tuommoinen aika miedonmakuinen. Toisaalta sitten näihin miedonmakuisiinhan voi vaikuttaa sitten tavallaan eniten itse silleen, kun laittaa sitten erilaiset mausteet niihin. Mutta sitten niin kuin, että itse tykkää aika semmoisesta neutraalimakuisesta tuotteesta. Siihen voi sitten tuolla raaka-ainekoostumuksella vaikuttaa. Joo. Mitäs Mari? Mä oon ollut palkokasvien ystävä aina. Se johtuu siitä, että mä olen herneenviljelijän tytär ja se on ollut lapsuudessa mun semmoinen hyvin luonnollinen elementti. Meillä oli pellot, meillä oli myös viljapeltoja, mutta meillä oli erityisesti hernepeltoja meidän niin kuin kotitilan ympärillä. Mutta se, missä nyt esimerkiksi niin kuin viime vuodet muun muassa vaikka Leg for Lifein osalta ja näiden erilaisten projektien osalta, niin on siis avartunut se maailma niin, että niin kuin hernekeiton ympärille on tullut näitä niin kuin muitakin kasvilajeja. Ja mä opettelen vielä. Mulla on itselläni semmoisia haasteita joitakin, että mä niin kuin tsemppaan itseäni ja totuttelen, mutta toisaalta niin kuin näen kyllä ihan mielettömän kiinnostavana, että itse tykkään, että lautasella on väriä ja jos tavallaan sen vihreyden esimerkiksi saa jotenkin siellä niin kuin pidettyä, niin se on musta aika semmoinen kiva juttu, mutta kaikki ei välttämättä sitten niin kuin kokkaamisessa pysy semmoisina kivan vihreinä, opettelen laajentamaan mun omaa maailmaani. Hyvä. Tämä oli hyvä, kun sä sanoit tuon vihreän värin pysymisen, koska se on myös semmoinen, mikä meillä teollisuudessa on tosi iso haaste. Eli kaikkia vihreitä komponentteja olisi kauhean kiva niin kuin laittaa sinne väripilkuiksi niin kuin tuotteisiin, mutta kun se väri ei kestä, kun siinä tulee hyvin pian semmoinen niin kuin harmaa ja vähän ei niin houkuttelevan herkullisen näköinen. Susu osaa selittää, miksi näin käy. Klorofyllireaktiot. Joo. No mutta niistä mun lempipalkokasveista, tai miten mä käytän. Mä oon lapsesta asti tykännyt ihan mielettömästi keitetyistä tarhapavuista, siis ihan niistä pavun paloista. Mun mielestä ne on ollut ihan äärettömän hyviä. Ja sitten minä olen laajentanut käyttäen just erityyppisiä, mitä suolaliemeenkin on säilytty tai veteen säilytty, kikherneitä, linssejä, kaiken maailman papuja. Tykkään kokeilla erilaisia sekoituksia, saada vähän eri värejä salaatteihin ja chilisin karneen ja tämän tyyppisiin. Ja sitten tofu on ihan sellaista, jos se nyt joka päivästä, niin monta kertaa viikossa. Mm. Et se on sellainen, mikä on mun mielestä hyvin niin kuin modifioitavissa ja maustettavissa eri tavalla. Eihän se itsessään paljon miltään maistu, mutta toisaalta maistuuko lihakaan itsessään kummosemmalta. Siinä on hirveästi mahdollisuuksia tehdä kaikkea kivaa. Joo, hyvä. No niin, meidän yleisö on myöskin aktivoitunut nyt. Onko ekstruusio yleinen valmistusmenetelmä elintarviketeollisuudessa ja mitä tuotteita sillä valmistetaan? Se on ehkä mulle. Se on ehkä Kirsi. Joo. Ekstruusiolla voidaan valmistaa ja valmistetaan aika paljon kaikkia niin kuin aamiaismurotuotteita ja sitten kaikkia tämmöisiä puffattuja tämmöisiä välipalatuotteita, niin kuin joku juustosuikerot ja tämmöiset. Ja silloin puhutaan tämmöistä kuivaekstruusiosta, eli siinä materiaaliseoksessa on aika vähän vettä. Ja sitten kun se tulee kovan paineen alta ulos sieltä laitteesta, niin sitten se rakenne laajenee ja siitä tulee semmoinen rapea ja huokonen rakenne, mitä sitten välipalatuotteena justiin mielellään käytetään. Ja tosiaan ne aamiaismurot on aika laaja ryhmä. Sitten ekstruusiota käytetään myös tälleen niin kuin kylmämuotoiluun, eli sitten pastat. Ja niitähän on sitten, saadaan hyvinkin erilaisia muotoja, kun vaihdetaan sitten tämän ekstruuderin suutinta tai pastapuristimen suutinta, niin saadaan hyvinkin erilaisia muotoja. Et ne on varmaan kaikista niin kuin yleisimmät. Tällä hetkellä tutkitaan valtavan paljon kaikkia näitä tämmöisiä kasviproteiinirakenteita, että niistä tulee kirjallisuutta tosi paljon vuosittain tällä hetkellä. Mutta niitä varmaan jonkun verran jo valmistetaankin sitten teollisuudessa, mutta niistä mä en ole ihan niin hyvin perillä.
Joo, kyllä mä voin sanoa teollisuuden edustajana, että extruderit kiinnostavat tällä hetkellä. Se on niin monipuolinen. Paljon. Joo, joo. Sitten vielä jatketaan yleisökyselyillä. Voiko ekstruusiolla tehdä luomuelintarvikkeita, jos raaka-aineet ovat luomua? No Suomen tämän lainsäädännön mukaan, niin siellä ei mainita tavallaan näitä eri prosesseja. Eli että pystyy tekemään, kun raaka-aineet on luomuraaka-aineita. Ei ole olemassa luomuekstruudereita erikseen. Ei ole. Ja muutenkaan mun mielestä näissä ei ole sitä. Joissakin maissa voi olla semmoinen listaus, niin kuin, että mitä prosessia voi käyttää luomuelintarvikkeiden valmistuksessa, mutta mun ymmärtääkseni Suomessa ei sitä ole. Joo. Ainakaan aikaisemmin ei ollut, kun mä oon tarkistanut. Joo, mäkään en muista kuuleeni moisesta. No nyt kun me oltiin vähän näiden snacksien maailmassa tässä extrudereiden ja tuotosten tiimoilta, niin mä oon miettinyt tämmöistä niin kuin vähän harhaoppistakin ajatusta. Näin ravitsemusihminen kun olen, niin harhaoppinen siinä suhteessa, että ja meillä oli otsikkona niin kuin tämän illan teemana niin kuin terveelliset ja maistuvat palkokasvituotteet. Niin mitä sitten, jos vähän niin kuin Mari tuossa jo vihjasi niin kuin yhdessä kohtaa, että mitä jos siinä tuotteesta saa sellaisen niin kuin suurta yleisöä miellyttävän ja suuren suosion saamisen niin kuin sillä tavalla, että sinne heittää nyt joukkoon vähän sokeria, suolaa, kermaa. Eli jotta me saadaan palkokasvien käyttöä niin kuin lisättyä, niin pitääkö sen tuotteen olla terveellinen? Eli riittääkö se, että meillä olisi niin kuin herkku palkokasvituote ja jengi söisi sitä ihan simona? Vaikkapa joku palkokasvilakritsi. No vaikka. Vaikka. Suola. Tai sitten joku tämmöinen niin kuin välipalatuote, jossa nyt ei kaikki niin kuin ravintoarvot olisi ihan niin kuin tikissä, niin kumpi on niin kuin, kumpi painaa tavallaan vaassa enemmän? Mitä sen on tarkoitus korvata, jos puhutaan taas korvaamisesta, mikä on sen elintarvikkeen paikka siinä ruokavaliossa? Mitä se mahdollisesti korvaa vai tuleeko se kaiken muun lisäksi? Mä ajattelisin sitä ehkä sen kautta, onko se terveellisempi vaihtoehto kuitenkin omassa sarjassaan kuin joku perinteisempi. Mm. Tämä voisiko se olla jälkkäri? Mm. Niin. Mm. Papu mousse. Mm. Mm. Why not? Niin, tai sitten jos ajattelee sitä, että jos se korvaa vaikka tämmöinen palkokasvi puffattu tuote, jos se korvaa vaikka sitten maissipohjaisen tuotteen, jossa on paljon enemmän kaikkea niin kuin tärkkelystä, niin voi olla niin, että se olisi sitten kuitenkin, että siinä tulisi vähän enemmän proteiinia, vähän enemmän kuitua siihen ehkä. Mm. Mm. Joo, mä oon monta kertaa niin kuin itse pähkäillyt sitä, että pitääkö nyt niin kuin lähteä tavoittelemaan niin kuin kaikkia niitä ominaisuuksia, että kuitupitoisuutta ja hyvää laatusta ja hyvää proteiinipitoisuutta ja alhaista sokeria ja suolaa, vai riittäisikö niin kuin joku niin kuin vähempikin, kunhan se tuote olisi sellainen, että se tekisi kauppansa. Ja tarkoitan nyt, että se syötäisiin, ei välttämättä, että se nyt on niin kuin myyntimenestys sinällään. Jos ei se vaistu, niin ei näillä ravitsemuksellisilla ominaisuuksilla ole mitään väliä. Jos juuri ei sitä näin syödä, niin juuri ei näin sillä ole mitään väliä. Juuri näin. Hyvä, kun sä sanoit tuon jälkiruuan, mutta tuli heti mieleen mustikkapöperöä. Mustikkaa ja vähän sokeria, paljon talkkunaa. Se on palkokasvi, jälkiruoka. Joo. Itse asiassa jälkkärikategoria on semmoinen, että me ehkä jotenkin niin kuin ihan vakavissani tämän siis myös sanoin siitä syystä, että me ehkä niin kuin jotenkin mielletään ajatuksissamme, että tämmöinen palkokasvijuttu olisi niin kuin niin sanottu suolainen ruoka. Mm-hmm. Mutta että se, että jos miettii niin kuin tämmöistä ateriakokonaisuutta, missä on erilaisia komponentteja, niin se voisikin olla aika ihana tervehdys keittiöstä tai sinne pöytään, että olisikin tämmöinen härkäpapupirtelö. Joo. Tai jäätelö. Jäätelö, semmoinen on kärsivä. Sitähän on, joo, kyllä. Lipasu, joo. Kyllä. Joo. Hyvä. Olisiko meidän yleisöltä kysymyksiä vielä tähän väliin?
Siellä tuota, niin yleisö on saanut hyvin tietoa sitten tuota, näistä. Miten vielä, jos ajatellaan sitä ekstruusiota, joka on varmaan aika monelle oudompi juttu, niin sä mainitsit niin kuin ne sivuvirrat. Et esimerkiksi siinä oli se nyhtösilakka, mikä ilmeisesti oli tehty jonkinnäköisistä kalan sivuvirroista, ja sitten oli se hera, joka on juuston sivuvirtaa, niin löytyykö muita tällaisia? Löytyykö nyt, mä nyt kato, kalastelen tästä, löytyykö niin kuin lihasta esimerkiksi joku semmoinen sivuvirta, jota voitaisiin niin kuin hyötykäyttää paremmin tällaiseen johonkin hybridituotteeseen? Kyllä ainakin kirjallisuuden mukaan on silleen, niin että lihasta tulee tämmöisiä sivuvirtoja, joita voidaan sitten hyödyntää. Että tämä, minkä mä mainitsin esimerkkinä, niin oli tehty ihan tämmöisestä jauhelihasta, mutta sittenhän se voi olla joku muukin sivuvirta. Mm. Ja sitten onhan tietenkin mahdollisuus mennä myös siihen niin kuin eläinruokapuolelle sitten, että riippuen mikä se sivuvirta sitten on. Mm. Koska eikö nämä koiran nappulat, niin nämähän on ekstruusiotuotteita kanssa. Joo, niitäkin voidaan valmistaa kanssa sillä. Kyllä. Joo. Eli tämmöistä niin kuin vastuullista niin kuin valmistusta voisi olla, jos tämmöiset sivuvirrat voidaan ottaa hyötykäyttöön sitten sen ekstruusion avulla. Kyllä. Ja sitten vielä voidaan miettiä sitä just niin kuin Susu jo tässä aikaisemmin sanoikin siitä, että voidaan miettiä just, että mikä proteiinipitoisuus sitten eri raaka-aineissa on riittävä. Että tarvitaanko me sinne sitten se isolaatti vai voidaanko me käyttää jotakin muuta sen sijasta. Ja silti saadaan sinne riittävästi proteiinia, jos halutaan tehdä se kuitumainen rakenne. Mm. Että se on tavallaan, niin sitten voi olla, että me halutaan tehdä joku erilainen rakenne. Silloin jos ei me haluta sinne niitä kuituja, niin sittenhän me voidaan taas tehdä ihan joku ihan uuden tyyppinen rakenne. Mm. Että onko se sitten kuplainen vai ei ole kuplainen. Mm. Näitähän tehdään näitä tämmöisiä kasviproteiinituotteita myös kuivaekstruusiolla, niitähän on löytynyt kaupoista tosi pitkään tämmöisiä niin kuin vaikka soijaproteiinista tehtyjä tavallaan kuplamaisia. Niissä on kuplia niissä rakenteissa ja ne on aika kovia niin kuin tavallaan, että ne vaatii sitten tämmöistä vähän pehmentämistä ennen käyttöä. Mutta semmoisia soijarouheja niin, ja muut niin semmoisia löytyy paljon kaupoista. Joo. Että, ja ne taas tehdään kans ekstruusiolla, mutta sitten siellä onkin vähemmän sitä vettä ja saadaankin sitten tapahtumaan tätä puffautumista. Ja mä ajattelin myös just niin kuin palkotuotteiden käytön lisäämisen kannalta, niin että se mikä niissä musta on niin kuin hyvä juttu, niin on just se, että ne on, moni niistä on tällaisia niin kuin kuivatuotteita. Eli kun on puhuttu tämmöisestä kotivarasta ja muusta, niin, se on niin kuin, ne on käteviä olla siellä niin kuin varalla. Mutta toki sitten pitää toivoa, ettei ne jää sinne kaapin nurkalle, vaan ne otetaan käyttöön. Mutta se on niin kuin sellainen kätevä hätävara niin kuin olla, ja mä oon yrittänyt opetella kans niin kuin käyttöä näiden kuivatuotteiden kautta. Voi olla myös näppärä välipala, semmoiseen niin kuin pikkunaposteluun, jos on taipumusta napostella, tai en mä tiedä, miten koet ravitsemustieteilijänä, tai miten Kirsi, kun totta kai se, mikä on niin kuin pureskeltava, että tarviiko, mutta jos on semmoiset, että niinku rapsuu mukavasti suussa, niin ne voisi olla myös semmoiset niinku aika kivat, ehkä niinku tommoset pikapopsittavat. Mm. Varmaankin siitä rakenteesta justi, että jos on liian kova, niin sitten se on jo hampaillekin vaarallista. Mutta saako sillä niin kovaa, että se oikeasti niinku voi olla, että kyllä ne jokut on aika koviakin rakenteeltaan nämä. Mä oon ehkä sitten vaan... Mulle sä oot tarjonnut vaan semmoista niin sopivasti rapsuteltavaa. Sopivan rapsuteltavaa. Saatellaan nyt tämmöisiä pastaakin, jos sitä niin raakana rupeaa pureskelemaan. Kyllä se aika kovaa on sitten. Jos niin kuin, joo. Mut jos ajattelisi tämmöisiä härkäpapupalleroita tai semmoisia. Niin kyllä. Maapähkinäkin on palkokasvi. Aivan, sen opin minäkin viime viikolla. Anteeksi, edellisellä niin kuin webinaarissa. Joo. No niin, meidän aika rupeaa vähitellen lähestymään loppuaan ja... Mitäs me opittiin nyt tänään? No mä voin sanoa, että mä opin ainakin, mitä mä otan niin kuin takeawayina täältä niin kuin mukaan, niin palkokasvien mahdollisuudet nyt esimerkiksi niin kuin tuotekehityksen kannalta, tuotteistuksen kannalta on niin kuin aika äärettömät jopa. Ja
ei pidä pelästyä sitä, ehkä sitä ensin makuelämystä, mikä sieltä niin kuin tulee, koska sitä voidaan muokata. Ja sitten ei tarvitse pelätä niitä, että miksi mä nimitän tätä tuotetta, että onko se analogi vai korvike vai mikä, koska tuttuuden kautta ehkä saadaan ihmiset niin kuin kokeilemaan näitä tuotteita. Ja sitten vielä, mikä mun mielestä on aina, otan sen jotenkin äärettömän positiivisena, se mikä tuli teilläkin niin kuin kaikissa esityksissä, se, että ei vastakkainasettelua ja mennään positiivisen kautta myöskin palkokasvien pariin. Et maailmassa on järkyttävän paljon mustavalkoisuutta tänä päivänä ja ruoka on iloinen asia, joten sitä kannattaa aina lähestyä niin kuin positiivisen kautta. Mutta me kiitetään tältä erää tämän osalta ja ensi kerralla, kuulkaa, ollaan sitten palkokasvien viljelyn ja rehukäytön parissa. Silloin Helsingin yliopistosta on puhumassa Asko Simojoki ja Olli Pitkänen ja Lukesta Sanna Hietala ja puheenjohtajana toimii sitten Liisa Pietola Sitrasta. Eli kannattaa tulla kuulolle myöskin parin viikon päästä. Kiitos tältä erää ja nyt kaikki papupatojen pari.